Tervetuloa puheena podcastiin ja tänään puhutaan translaista ja ehkä toivottavasti päästään laajempaan kehykseen tuon edellisen jakson jatkoksi. Ja me ollaan saatu tänne vieraaksi Karle Hurtig, Vasemmistoliiton kansanedustaja ehdokasvaalista. Tervetuloa. Kiitos. Ja Laura Jokela, perussuomalaisten kansanedustaja ehdokas eduskuntavaalista. Tervetuloa. Kiitos. Joo, mun tekisi tähän alkuun mieli kysyä vähän laajemmin tästä lainsäädännöstä ennen kuin ehkä sitten päästään tämän keskustelun myötä yksityiskohtia mahdollisesti, mutta että, niin kuin lainsäädäntö yleisesti, niin mitä te ajattelette, että mitä lainsäädännön tulisi palvella ja mikä se tavallaan sen tehtävä on suomalaisessa yhteiskunnassa? Haluatko Laura vaikka aloittaa? No, mitä mulle itselle tulee ensimmäisenä mieleen, niin varmasti semmoinen yhteiskuntajärjestys, että sitä pidetään yllä ja lainsäädännöllä turvataan erilaisia asioita, jos miettii vaikka terveydenhuoltoa tai, tai tota, no tietysti lainsäädäntöön myös liittyy vahvasti kaikki tämmöinen etiikka ja moraalia ja muut, että, että mikä on lainsäädännöllisesti oikein ja mikä on sitten, sitten muuten ehkä oikein tai väärin ja se on aika iso kokonaisuus, mutta kyllä mä sanoisin, että varmasti semmoinen suurin Juttu siinä on se yhteiskuntajärjestys ja se, että turvataan oman maan kansalaisten oikeudet erilaisiin asioihin. Varmaan, mm, varmaan nämä ovat ehkä aika paljon samoja, mutta toisin sanoin kärsimyksen minimointi. Mä ajattelen, että se on varmaan aika iso niin pyrkimys ihmisten kärsimyksen minimointiin. Sitten ihmisoikeuksien toteutuminen, yksilön oikeuksien toteutuminen. Ja joku pitkäkestoisen rauhan turvaaminen tai pyrkimys pitkäkestoisen rauhan, niin pitkän aikavälin rauhaan tai jotenkin semmoisen niin yhteiskuntalevollisuuteen. Miten te näette sitten tämän kansalaisen roolin, no, tai no Laura sinulla tulikin siinä, että se niin kuin turvaa niitä kansalaisen. jos sitä vielä vähän pallottelisi, että mikä on sitten lainsäädännön ja kansalaisen suhde? No okei, okay, tämä nyt on ehkä vähän tämmöinen halpismainen, mutta kyllä mä ajattelen, että kansalaisen tehtävä on kyseenalaistaa lakia jatkuvasti. Ei ehkä jatkuvasti, tai sanotaan, että ei kaikissa asioissa jatkuvasti, mutta silti kyseenalaistaa, että maailmassa on tehty paljon hirvityksiä – tai toimittu tyhmästi niin kuin lain puitteissa, niin mä ajattelen, että kansalaisten tehtävä on jossain määrin niin – Valvoa, tai niin kuin tarkkailla sitä, että pysyykö laki perässä jotenkin moraalikehityksessä tai jossain niin kuin maailmankuvakehityksessä ja jossain sellaisessa. Ja sitten mä ajattelen, että suurimmat velvolliset niin moraaliset velvoitteet suhteessa lakiin on mun mielestä samat, vaikka sitä lakia ei olisi. Eli niin kuin ihmisen oikeus, niin kuin kehon itsemääräämisoikeus ja niin kuin tietyllä tavalla kehorauha ja rajat ja tällaiset asiat, niin kuin ihmisen oikeus omaan kehonsa, niin sitten se, että toisella ihmisellä on velvollisuus kunnioittaa niitä, niin mä ajattelen, että ne olisi samat, vaikka lakia ei olisi. Mä itse mietin sitä, että yleensä erotetaan aika vahvasti se, että jos meillä on esimerkiksi kansanedustajat tuolla säätämässä lakeja ja sitten on NS-tavalliset kansalaiset, ja mä itse ainakin haluaisin, kuvitella, että, että meillä on mahdollisuus siihen, että tavallisilla kansalaisilla on mahdollisuus päästä esimerkiksi siihen lainsäädäntöprosessiin mukaan. Se, se, mikä on hieno juttu, että meillä on nykyään nämä kansalaisaloitteet. Ö, toki eduskunta sitten aina päättää, että mitä ne niille kansalaisaloitteille tekee, mutta sitten jos miettii näiden niin kuin oikeuksien kautta, niin mun mielestä ihan liian vähän puhutaan myös kansalaisten vastuusta, että oikeus tehdä asioita, niin siinä tulee myös se vastuu siinä mukana. Että se ei ole pelkästään, että kun puhutaan ihmisoikeuksista tai on, on oikeuksia tehdä asioita, niin siinä tulee myös vastapainona se vastuu jokaisella kansalaisella. Niin sellaista tasapainottelua siinä, että on ne oikeudet, mutta myös vastuut. Niin eikö tuon translainkin taustalta ja ainakin siitä oli tehty kansalaisaloitteita tässä niin kuin mm, vuosina, että nyt en ole itse varma, että oliko se just se kansalaisaloite, mikä mm. johti tähän, mutta joka tapauksessa se oli ollut yksi, mitä oli niin kuin edeltänyt tätä, että nyt sitten tämä translaki tällä viikolla tosiaan, tosiaan tota eduskunta vei läpi. Mitä ajatuksia teille heräsi tästä, kun te kuulitte, että tämä nyt sitten meni läpi, että kyllähän tästä on pa paljon käyty keskustelua, mutta sitten ehkä vähän tyypilliseen tapaan niin kuin yleensä käy, että sitten se niin kuin Uumin keskustelu alkaakin silloin, kun se asiat on jo hmm. tavallaan leimakirveisiin vaille päätetty. Mutta mitä te ajattelitte, nyt kun tämä päätös meni läpi, tai millaisia tunteita ajatuksia se herätti teissä? on nopeasti vaan tuossa, kun sä spekuloit, että jos se oli kansalaisaloite, ja mä muistelen kanssa, että siinä on ehkä ollut niin kuin vähintään jotain kansalaisaloitteita siinä matkalla, niin musta se on hyvä esimerkki just asiasta, että kun meidän eduskunta on niin pieni, että se on vaan 200 ihmistä, niin on hirveästi vähemmistöjä, joista on tosi pieni todennäköisyys, että joku vähemmistön edustaja olisi kansanedustaja, tai että kaikkien vähemmistöjen edustaja. Sitten meillä ei olisi kuin vähemmistön edustajia kansanedustajana, mutta ajattelen, että, että niin kuin just translaki on ehkä hyvä esimerkki laista tai muutoksesta, joka lähtee pienen ryhmän öö, niin kuin kokemuksesta tai pienen ryhmän oikeuksista tai mistä tahansa, niin sinne voisi olla ilman kansalaisaloitetta jopa niin kuin aika kivinen tie tulla esiin. Niin kuin Julkiseen keskusteluun, että joku poliitikko, jota se ei itseään henkilökohtaisesti suoraan koske, niin se ottaisi siinä rajatussa tilassa, mitä kansanedustajille jää poliittiseen keskusteluun, niin se ottaisi jonkun tämmöisen asian. Ei sillä. Meidän demokratia toimii verrattain hyvin siinä, että myös vähän niin kuin pienten ryhmien ääniä niin kuin joku aina poimii, mutta ajattelen, että se on niin kuin hyvä esimerkki, just sellaista, joka saattaa, tai mä en tiedä, olisiko se mennyt samalla lailla ilman kansalaisaloitteen mahdollisuutta. Mutta joo, tämä siis. Ei suoraan sun kysymykseen vaan aiheeseen, mistä aikaisemmin. Joo, no, jos mä voin tähän kysymykseen ajatuksia kertoa, niin mun mielestä siinä laissa se oli hyvä, että poistettiin tämä vaatimus siitä lisääntymiskyvyttömyydestä. Hmm. Mun mielestä se oli hyvä asia siinä. Mutta ehkä mä olisin itse toivonut parempaa keskustelua myös siitä, että onko tässä laissa jonkinlaisia porsaareikia, onko mahdollisuuksia, että sitä voidaan käyttää väärin jos on tällaisia mahdollisuuksia, niin miten tällaiset sitten estetään. Ja se, että mä ymmärrän, että tämä koko aihe on todella herkkä. Se herättää ihan valtavasti tunteita. Ja se, että jos me pohditaan oikeastaan ihan sama, mikä laki on kyseessä tai lakialoite, niin mun mielestä joka tapauksessa pitäisi käydä läpi aina se, että onko siinä jotain mahdollisuuksia, että sitä lakia voidaan käyttää väärin. Tai muuta. Ja se, että nyt tämä keskustelu mun mielestä pyörii enemmänkin sen, sen ympärillä, että onko naisten pukuhuoneissa nyt kikkeleitä vai ei. Ja se, se mua niin vähän ärsyttää, että, että se on jäänyt niin junnaamaan siihen, mutta sitten taas toisaalta, jos se esittää minkäänlaista kritiikkiä niin kuin siihen toiseen suuntaan, että, että entä jos tätä lakia käytetään väärin, jotkut ihmiset käyttää tätä väärin, niin sitten sieltä tulee. Tavallaan kuittauksena vaan, että ihmisoikeudet eivät ole mielipidekysymys, oletko transfopinen ja sitten se keskustelu sammuu siihen, että siitä tulee vähän niin kuin molemmista ääripäistä sellaista, no suoraan sanottuna vähän niin kuin typerää argumentointia sen sijaan, että jätettäisiin enemmän ne tunteet siitä vähemmälle, vaikka se olisi hankalaa, mutta että me päästäisiin keskustelemaan sitten niistä vaikeistakin asioista. Mikä on muuten ääripäät sun mielestä tässä, kun sanoit, että molemmista ääripäistä? Ö, varmasti ne, että, että, toinen puoli on sitä mieltä, että transsukupuolisuutta ei vaikka ole ollenkaan olemassa ja nyt kaikki vaan pitäisi tiukasti kasvattaa tyttöinä ja poikina. Ja sitten se toinen ääripää, että kuka tahansa voi olla mitä tahansa ja sillä ei ole mitään, tai kukaan ei voi tulla sanomaan, että, että näin ei ole ja kaikkeen pitää sitten tavallaan sen yhteiskunnan ja lakien pitää nyt vaan muuttua siihen yksilön, tai muuttaa yksilön kokemuksen perusteena tälleen ehkä Öö, Toi on mielestäni hyvä pointti niin kuin liittyen kaikkeen lainsäädäntöön, että kun jotain muutetaan tai kulttuuri menee uuteen suuntaan, niin siitä syntyy uusia asioita ja uusia tilanteita, joita ei ole ennen jouduttu miettimään. Ja mä ajattelen, että tämä on hankala kuvitella asiaa, jossa ne kaikki voitaisiin a kuvitella etukäteen ja tehdä niihin linja etukäteen, tai b jos on kyse näin isosta asiasta niin tällaisesta ihmisoikeuskysymyksestä, että meillä olisi aikaa ja tilaa käydä ne kaikki läpi siihen, niin kuin että se olisi jotenkin täydellinen se lakiehdotus jo niin se on aika paljon vaadittu. Mutta että ehkä tämä on mun mielestä täydellinen esimerkki varmaan niin kuin poliittisesta keskustelusta yleensä tai tämmöistä niin kuin puoluepoliittisesta pelistä, että kun siitä tulee niin kuin identiteettipoliittinen kysymys ja sitten ne argumentit myötä tai vasta, niin kuin, että jos siellä ytimessä on vaikka tämmöinen joku ihmisoikeuskysymys, josta niin kuin, on selkeät vuosien varrelta lausunnot eri suunnista, että tässä on niin kuin, ihmisoikeusongelmia ja sitten sitä lähdetään ratkomaan, niin sitten periaatteessa siellä löytyy miljoonia pointteja, entä jos, tai mitä jos, tai mitä sitten jotka on tärkeitä kysymyksiä, mutta sitten mä ajattelen, että jos siinä ytimessä on vaikka tämmöinen niin ihmisoikeusasia, niin ehkä siinä olisi jonkinlainen semmoinen niin kuin tietyllä tavalla huohahtamisen rauha, olisi ihan tervetullut, että me ollaan ratkaistunut nyt joku niin kuin tavalla ongelma jollakin tavalla, nyt me lähdetään tutkimaan, mitä siitä seuraa, bla bla bla, eikä se, että niin kuin, on ollut julkista keskustelua niin kuin silleen pitkän linjan poliitikoilta, jotka aloittaa jo ennen kuin se on viety maaliin tai että kun se, ihmisoikeuskeskustelu, tai niin kuin se ihmisoikeusasia on korjattu, niin alkaa entä jos keskustelu jostain niin kuin mahdollisista olkiukkomaisista asioista. Asioista, jotka on niin keksittyjä teoreettisia ongelmia, joita ei välttämättä koskaan esimerkiksi dokumentoidusti tapahtunut. Että se keskustelu, että se tuntuu välillä ehkä niin kuin vähän semmoiselta niin hienotunteisuuden puutteelta, että tämä on ihmisten... Niin kuin silleen arkaan ja henkilökohtaisen ja kipeän asiaan liittyvä asia ja sitten etsitään pahin mahdollinen käyttötapa tai joku versio siitä uudesta asiasta ja niin kuin tiivistetään se huomio siihen. Mutta isossa asiassa mun mielestä niin kuin tuntuu merkittävältä kehitykseltä ja jotenkin myös ehkä oikeaan suuntaan, että minkä takia meillä on ollut yhteiskunta niin kova obsessio kaikissa papereissa ja dokumentaatiossa määrittää ihmisen sukupuoli – että se ei kuitenkaan ehkä ole hirveän relevantti paljon muualla kuin jossain lääketieteessä, niin kuin silleen oikeasti, oikeasti relevantti. Ja sitten on jotain niin kuin yksittäisiä tilanteita, joihin pitää löytää käyttö, niin kuin, käyttäytymismalleja ja toimintatapoja, mutta että, niin kuin, Aika hassuissa paikoissa joutuu vastaamaan Kyllä, että esitetään kysymys, että mikä sun sukupuoli on. Ja, niin kuin, mä uskon, että tämä on myös tietyllä tavalla et jos me kulttuurisesti opitaan aattelemaan sukupuolta jotenkin vähemmän binäärisesti ja vähemmän jotenkin silleen lokeroivasti, niin ehkä tämmöisillekin asioille tai tällaiselle keskustelulle on koko ajan vähemmän ja vähemmän tarvetta. Et nyt kun tämä lakiteknisen sukupuolen vaihtaminen tuli, niin jos ei meillä olisi lakiteknistä sukupuolta, niin tätä keskustelua ei olisi tarvinnut edes käydä. No oikeastaan, jos mä voin tarttua tähän, just kun sä puhut näistä ihmisoikeuksista, niin mä itse näkisin tämän suurempana ihmisoikeuskysymyksenä siinä tapauksessa, jos Suomessa olisi vaikka sellainen tilanne, että jos joku kokee olevansa transsukupuolinen ja sen takia ihminen vaikka heitettäisiin vankilaan hmm. tyylillä. Ja se, että mun nähdäkseni kuitenkin Suomessa on siinä mielessä hyvä tilanne, että, että sä, sä voit olla transsukupuolinen ilman että tosiaan kukaan on heittämässä sua vankilaan tai muuta. Ja jos miettii sitten tätä, että voi omalla ilmoituksella sitten näihin virallisiin asiapapereihin, dokumentteihin vaihtaa sen sukupuolen, niin se, että nyt kun siitä poistuu kokonaan tavallaan se lääketieteellinen puoli, mm. ei tarvitse käydä missään tutkimuksissa sitä varten ja näin, niin mä itse olen vähän huolissani siitä, että Jääkö siitä sitten puuttumaan jonkinlainen apu esimerkiksi ihmisille, että jos joku, joku kokee että, tai hänellä on jonkinlaisia ongelmia esimerkiksi mielenterveyden kanssa tai muuta ja hän ajattelee, että nyt, nyt se sukupuolen muuttaminen juridisesti, niin se olisi joku apu tavallaan näihin ongelmiin ja sitten taas aiemmin, kun on pitänyt käydä kuitenkin sitten tavallaan tämä lääketieteellinen puoli siinä mielessä, että että sitä asiaa on tutkittu, että miksi esimerkiksi henkilö kokee, että hän ei ole omassa sukupuolessa tai, tai miksi hän kokee jotenkin vihaa tai ahdistusta siitä omasta sukupuolesta ja se, että mikä siihen on se paras hoito. Mä en ole itse lääkäri ja sen takia esimerkiksi, jos joku lääkäri tutkii sitten potilasta ja toteaa, että hänelle paras hoito on se, että aloitetaan esimerkiksi joku hormonaalinen hoito tai mahdollisesti, jos henkilö itsekin haluaa, niin jotain tätä sukupuolikirurgiaa, mitä tehdään tai näin, niin silloin mä ainakin itse luotan täysin siihen, että se lääkäri on oikeassa ja siinä on se hoitosuhde ja, ja näin. Mutta okei, okay, tämä meni vähän tälleen pitkän, pitkän kaavan kautta täältä ihmisoikeuksista. No, mutta tähän, mä ajattelin, että jos tässä mutta... oli kaksi asiaa, niin se ihmisoikeus, että ketään heitetään vankilaan, mutta teini saatetaan silti heittää metrosta ulos. Että 16-vuotias, joka kokee sukupuolekseen pojan tulee tai niin kuin kokee itsensä, vaikka maskuliinisukupuoliseksi ja sitä syytetään, että se matkustaa sen siskon papereille ja se julkisen nöyryytyksen kanssa heitetään ulos sieltä. Siitä on nyt raportteja, että se on tapahtunut Suomessa monta kertaa. Pieni esimerkki, mutta vaan yksi esimerkki asioista, jossa tarpeettomat niin kuin rakenteelliset kategoriat aiheuttaa ongelmia. Me ollaan niin hyvinvoiva yhteiskunta Suomessa, että eihän meillä, niin meillä on tosi vähän mielipiteen tai niin kuin silleen ihmisen olemisen tapoja, joista voisi joutua vankilaan, mutta me ollaan myös, johtuen siitä, että meillä on hyvä meininki noin niin kuin lähtökohtaisesti, niin me ollaan myös turvallinen paikka keskustella siitä, että mitkä on oikeasti asioita, mitä me tarvitaan, jotka me, kellekään millään tavalla tuntuu rajoittavilta. Mutta sitten tuohon niin lakitekniseen sukupuoleen, että jos on ihmisen omalla päätöksellä, niin mikä ajatellaan, että on pahin, mitä voi tapahtua siitä, että ihmisen papereissa merkintä sen sukupuoli, koska sehän ei mahdollista biologiaa, se ei mahdollista leikkauksia, se ei mahdollista mitään muuta, että ne menee kuitenkin lääketieteen kautta. Et sitten, et jos se on vaan sen lakiteknisen sukupuolen vaihtaminen, niin mun on hankala ajatella, että mikä se on, että mitä, mitä siitä voisi seurata, jos ihminen voi nyt tehdä sen omalla päätöksellä, jos se on aikaisemmin vaatinut jotain muuta, kun se on pelkkä se lakitekninen sukupuoli. Niin sitten mun on hankala ajatella, että siitä voisi tapahtua jotain peruuttamatonta tai jotain semmoista, joka on niin kuin vaikutukset olisi jotenkin radikaalisti haitalliset. No tietysti toi, mitä sanoit tästä, että joku heitetään metrosta ulos, niin se, että onko se nyt HSL vai, vai mikä joku on perustellut näitä, että, että totta, estetään lippujen väärinkäyttö niin. sillä, että merkitään. Sitten taas toisaalta, no mä itse vaan pohdin, että onko, onko sillä oikeasti niin suuri merkitys, että jossain matkalipuissa pitää olla hmm. tavallaan sukupuolimerkinnät ja näin, että me, meillä on kuitenkin metroasemat, mihin sä pääset ilman lippua siis kävelemään ja näin. Meillä on ihmisiä, jotka käyttää systeemiä. Sitä kautta väärin niin se, että tarvitseeko matkalipuissa olla sitten välttämättä sukupuolta tai kuinka tarkkoja tietoja ihmisestä, niin mä en itse näe sitä ainakaan sellaisena asiana, että siinä välttämättä pitäisi. Ja mun mielestä se on tosi väärin, että ihmisiä on oikeasti julkisesti mm -hmm. nöyryytetty. Se on ollut varmasti todella, todella kiusallinen ja kamala tilanne niille nuorille, mutta sitten taas tässä näin, ny, nythän kun tämä laki meni läpi, niin nyt seuraavaksi esimerkiksi SETA on, on ottanut kantaa siihen, että nyt seuraavaksi ö, puolustetaan nuorten ihmisoikeuksia liittyen sitten taas nuorten ö, transprosesseihin ja näin, että nyt että pitäisikö alaikäisillä esimerkiksi olla oikeus sitten ilmoituksella vaikka muuttaa sitä sukupuolimerkintää. Ja näin niin tuntuu, että tässä ei nähdä ollenkaan esimerkiksi nuorten kohdalla sitä, että minkälaisia ongelmia se voi aiheuttaa. Millaisia ongelmia sun mielestä voi aiheuttaa? Se, että nuori, sehän on moneen kertaan todettu, että nuoret, kun ne on kasvavassa iässä, niin heille pitäisi antaa enemmänkin se kasvurauha ja olla sitä, mitä on. Ja se, että jos lähdetään siihen, että se sukupuolimerkintä muutetaan ja sitten ajatellaan, että se ratkaisee esimerkiksi jotain ongelmia siellä onkin taustalla sitten esimerkiksi niitä jotain mielenterveysongelmia tai muuta, mihin oikeasti tarvitsisi sitten jotain hoitoa, niin saadaanko me tavallaan sitten sieltä niitä nuoria, jotka tarvitsisi jotain. Mutta ei kuulosta varsinaisesti, että tuo aiheuttaisi lisää ongelmia, että on hankala kuvitella, että jos synnytetään joku malli, jolla ajatellaan, että poistetaan jotain ongelmaa, niin sen jälkeen lakattaisiin välittämästä sen ihmisen vaikka ongelmallisesta käytöksestä tai masennuksesta tai ahdistuksesta tai muista mielenterveysongelmista, että jos ne jatkuisi sen jälkeen, että se muutos olisi tehty, että me lakattaisiin välittämästä siitä nuoresta siinä kohdalla. Että se, että sille nuorelle tulisi mahdollisuus Vaihtaa se lakitekninen sukupuoli helpommin, niin mä en vielä ehkä saanut kiinni siitä, että mitä siitä voisi seurata pahimmillaan. Että sehän on vain huonoa mielenterveyshoitoa tai huonoa terveydenhuoltoa, jos ne ihmisen kärsimykset jätetään laiminlyömättä. Tai niin kuin huolehtimatta sen takia, että no nyt se sai vaihtaa sukupuolen, se varmaan nyt voi paremmin. Ja sit niin kuin, että sehän on eri ongelma. Joka ei johdu siitä, Se johtuu huonosta terveydenhuollosta ja ei siitä, että se ihminen sai vaihtaa sukupuolen. Mutta onko tämä sellainen asia, että alaikäisen pitäisi voida päättää tällaisesta? Tutkimukset näyttävät siltä, että… Niin Kuultavasti mm, puhuta, niin. juridisesta vai siis, niin siis pelkästään juridisesta muutoksesta vai… Niin nyt kai puhuttiin pelkästään juridisesta joo. muutoksesta, joo. Niin, että varmaan parempi keskustelu olisi, että mitä jos poistetaan se koko sukupuolimääritelmä sieltä, niin silloin kun sitä ei tarvita, niin sitten se varmaan helpottaisi tätä ongelmaa. Sitten ei tarvitsisi keskustella siitä, että onko se pelottavaa tai vaarallista, että ihmisten annetaan muuttaa juridista sukupuolta. Silti mun on hankala kuvitella, että mikä on se niin kuin Sodoman ja Gomorran niin kuin hävitys ja kauhistus, mitä siitä tulee, jos Junnu saa vaihtaa sen sukupuolen lakiteknisesti vastaamaan. Sitä ei sitten vaikka tämä niin kuin esitetty, kylläkin tosi niin kuin silleen miniskuulinen, mutta vaan yksi esimerkki, vaikka tämä HSL-ongelma, niin poistuisi sen myötä. Niin mä en näe sitä, että mitä, mikä se paha on, mitä siitä voisi seurata. Siis se, että totta kai ihmiset saa kokea olevansa, mitä ovat ja mun mielestä siihen pitää suoda, suoda, se oikeus, mutta se, että siinä tilanteessa kun nuori on kuitenkin öö, luo sitä omaa tietynlaista identiteettiä ja kasvaa ja mm. hakee itseään, jos näin voi sanoa, niin se, että nyt mun mielestä tämä keskustelu on mennyt ehkä vähän jopa liikaa siihen, että, että kuten mä alkuun esimerkiksi sanoin, että, että mun mielestä se on ihan yhtä väärin, että on vaikka sellaisia vanhempia tai ympäristöjä, jotka todella vahvasti kasvattaa siihen, että, et, ja nämä nyt on vain tällaisia ääriä mm. mutta et, tytöt, ty, tyttöjen pitää vaikka käyttää mekkoja ja hameita, ja pitää käyttäytyä siivosti, ja ö, pojat saa leikkiä ainoastaan sitten autoilla ja näin, ja siellä on niin todella todella vahvat, tarkat niin kuin sellaiset sukupuoliroolit. Ja se, että sitten taas se toinen puoli, missä sanotaan, että kun kaikki voi olla olla kaikkea ja ryhtyä tavallaan miksi tahansa ja mitään ei, ei niin kuin kyseenalaisteta ja kaikki lähtee siitä, että mitä ihminen nyt vaan itse kokee, niin kaikki vaan tsemppaa ja näin eikä niin kuin, tosiaan kaikki saa kokea, mitä, mitä kokevatkaan ja olevatkaan, mutta tavallaan, että jos liikaa myös lähdetään ehkä rummuttaa sitä, että muistakaa, että te kaikki voitte olla mitä tahansa ja hei, jos susta yhtään tuntuu, niin sä, sä voit oikeasti olla poika tai hei, sä voit oikeasti olla tyttö. Ja jos tavallaan lähdetään niinku liikaa ehkä syöttää sitä, että et muistakaa, että te voitte olla mitä tahansa ja hei, by the way, että kyllähän et kun miehetkin voi synnyttää ja kaikki on mahdollista. Onko tollasta puhetta ollut? Tämä kuulostaa mun mielestä vähän niin että mä ajattelen, että transkeskustelun tai sukupuolikeskustelun se yleensä, niin se keskustelu ei lähde siitä pointista, että hei, että säkin voit olla tyttö, vaan että sä voit olla vapaa kokemaan itsesi ju just sellaiseksi, kun sä oot sukupuolesta riippumatta, joka on enemmän kysymys siitä, tai keskustelu siitä, että ei annettaisi sen sukupuolen määrittää sitä, millaisia me ollaan. Ja niin kuin ehkä tämä vaikka sukupuolen lakitekninen merkintä ja sen vapaus on osa sitä laajempaa keskustelua, että me niin kuin ravistellaan itseämme irti niistä kahleista, mitä me ollaan rakennettu sukupuolen ympärille, mutta mä en ole ainakaan kohdannut sellaista keskustelua jotenkin progressiivisen sukupuoleajatuksen suunnasta, että vaikka lasta kannustettaisiin kyseenalaistamaan omaa sukupuoltaan, vaan että lasta kannustetaan kyseenalaistamaan sitä, mitä häneen opetetaan liittyvän sen sukupuolen mukana, mikä sille on. Että sille just se, mistä sä aikaisemmin puhuit, että kun nuori on kasvavassa iässä ja annetta, niin kuin etsii itseään, että sille annettaisiin vapaus kokea itsensä sellaiseksi kuin se on, niin mä ajattelen, että tämä on tervettä kehitystä just siihen suuntaan, että me yritetään poistaa lapselta tai nuorelta niitä ulkopuolelta tulevia reunakehikkoja siitä, että koska saat poika, niin sulta odotetaan maskuliinista käytöstä, tai koska saat poika, niin sulta odotetaan perheen päähenkistä toimintaa, tai sulta odotetaan tiettyjä ammatillisia taitoja, tai mitä ikinä. Että se koko keskustelu ei yritä viedä lasta johonkin suuntaan, vaan pois joistain karsinoista. Ja siinä kehikossa mä en edelleenkään ole ehkä saanut kiinni siitä, että mikä on se u niin kuin mitä on pahinta, mitä voi tapahtua, jos 16-vuotiaalle Koska mun käsityksen mukaan, jos 16-vuotias kokee itsensä, että hän elää väärässä sukupuolessa ja se haluaa ö, vaihtaa lakiteknisen sukupuolensa ja sitten käy se, mikä tutkimusten mukaan on todella, todella harvinaista. Kaikki muut tutkimukset, paitsi ne, jotka on kristillisten lähteiden rah rahoittamia, löytää detransition, eli transitiota katuvien ihmisten määrän alle viiteen tai alle kolmeen prosenttiin transitiotehneistä ihmisistä. Ja niissäkin tapauksissa, kun se on vaikka lähempänä viittä tai lähempänä kolmea prosenttia, niin suurimmalle osalle se on ollut jaksottaista. Se on ollut elämänvaihe tai joku muu, jossa ne on kyseenalaistanut sitä yhteiskunnan, niin kuin, niin kuin vallitsevassa tilanteessa kokemansa jonkun niin ahdistuksen tai kärsimyksen puitteissa. Joka tapauksessa jos se 16-vuotias, joka nyt saisi vapauden sitten, jos setan ajatukset menisivät niin pitkälle tai se etenisi yhteiskunnassa, että 16-vuotias voisi vaihtaa oman lakiteknisen sukupuolensa ja sitten se tekisi niin ja sitten se katuisi sitä, niin mun käsitys on, että se voi muuttaa takaisin. Et mä, en oo, mä en ymmärrä edelleenkään sitä, että mikä on pahinta, mitä voi tapahtua, jos sille 16-vuotiaalle kukaan ei kiellä sitä menemästä siihen suuntaan, että mitä siitä voi seurata. Käydään tähän väliin yksi kysymys. Mä tuossa edellisessä jaksossa vikana kysymyksenä kysyin tämän, että oli itse mitä sä Kaarle vähän tuossa sivusit jo. Eli siis tämä, että niin kuin, voisiko kuvitella semmoisen tulevaisuuden, missä ei olisi lainkaan juridista sukupuolta ja sitten jos voi, niin ehkä se jatkokysymys siihen on sitten, että no mihin kaikki juridista sukupuolta tarvitsee. Ja mä kysyin tämän ja sitten Saara Sofia, eli tämä kokoomuksen kanssa edustaja oli sitä mieltä, että ehdottomasti voisi kuvitella semmoisen tulevaisuuden, missä ei ole juridista sukupuolta ja sitten taas Sari kristillisten kansanedustaja oli sitten taas niin toista mieltä, että hänen mielestään niin kuin ehdottomasti tarvitaan tämä juridinen sukupuoli. Niin mitä mieltä te olette? Tämä ole vähän ehkä Kaarle kantaa tulikin, mutta mitä saat Laura, mieltä? Mä itse en näe tulevaisuutta niin, että tavallaan olisi tai oltaisiin ilman niitä sukupuolimerkintöjä. Toki se, että tässä transkeskustelussahan on noussut esimerkiksi esille asevelvollisuus ja, ja näin. Toki mä en itse henkilökohtaisesti usko sitä, että, että jos joku haluaisi välttää armeijan, niin hän sen takia <coughs> <tuli> muuttaisi niin kuin juridisen sukupuolensa naiseksi sitten koko siksi ajaksi, <tuli> että täyttäisi 30 vuotta. Mutta tota... Sitä itse pohdin, että esimerkiksi miten lääketieteen parissa, että jos ei ole näitä sukupuolimerkintöjä, niin miten se vaikuttaa esimerkiksi siihen hoitoon. Ja... Niin tuonhan voisi mun mielestä ratkaista ei juridisella, vaan lääketiete niin kuin lääketieteen, lääketieteen järjestelmissä olevalla sukupuolitiedolla. Että sen ei tarvitsisi olla niin kuin, niin kuin tässä laajemmassa yhteiskunnan rekisterissä. Mutta joo, anteeksi. Jättää. Ei, ei mutta siis ymmärrän tuon, mutta mun mielestä tämä keskustelu on, on, vähän ehkä absurdia tai, tai se, että, et me joudutaan edes pohtimaan tällaisia asioita. Ja se, että okei, no, et, et, Miksi se on muuten absurdia? mutta siis kiinnostaa huikseen. Tai siis, niin, että mikä siitä tekee absurdia? No, esi esimerkkinä, jos puhutaan siitä, että vaikka että alaikäisten pitäisi voida myös vaikka vaan ilmoituksella öö, Tota, muuttaa tätä sukupuolimerkintää ja ajatellaan, että, että alaikäiset on kuitenkin tarpeeksi kypsiä, että kyllä he tietävät, että mikä heidän sukupuoli-identiteetti on, mutta samaan aikaan me ei saada vaikka pakollista ruotsin kielen opiskelua pois, koska vedotaan siihen, että nuoret eivät kuitenkaan tiedä myöhemmin aikuisena, että jos he kuitenkin tulevat tarvitsemaan ruotsia ja näin, mutta ja sitten ylipäätänsä jos miettii näitä alaikäisten transprosesseja, -trans ja näin tietysti, kun on sellaisia ihmisiä, jotka, jotka ajaa sitä, että myös nuorena voisi alaikäisenä aloittaa näitä hoitoja ja muuta, mikä esimerkiksi vaikuttaa tulevaisuudessa lisääntymiskykyyn ja muuta, niin ajatellaan, että kyllä alaikäinen on tarpeeksi kypsä päättämään tämmöisistä asioista, mutta sitten just ääri, ääripään ja tavallaan se, että, että nuori ei ole kuitenkaan kykeneväinen päättämään siitä, että mitä mitä kieltä hän haluaa vaikka koulussa opiskella, niin tavallaan niin kuin tällainen vähän niin kuin kontrasti tähän näin, että, että joissakin asioissa todetaan, että kyllä nuori on tarpeeksi kypsä, mutta sitten toisissa asioissa ei ole. Mutta käsittääkseni kukaan ei esitä, että nuori olisi tarpeeksi kypsä yksin sitä päättämään, vaan että varsinkin jos mentäisiin jonkin biologisiin tai lääketieteellisiin asioihin, niin sitten se on lääkäreiden ja psykologian ja psykiatrien ja muun niin kuin avustuksella tehty. Että missään ei ole käsittääkseni kukaan esittänyt, että nuori itse voisi tehdä niin radikaaleja päätöksiä tai valintoja elämässään, et se olisi niin kuin jotenkin yksin tehtyä prosessia, et kyllä siihen on käsittääkseni kaikissa mahdollisissa keskusteluissa sekä aikuisilla että nuorilla, niin siihen on liitetty yhteiskunnan sosiaaliturvan palvelut, jossa pidetään huolta siitä, että se ihminen pystyy tekemään sen päätöksen parhaan mahdollisen tiedon varassa ja muiden ihmisten auttamana. Ja sitten mitä tulee nuorten transihmisten kokemukseen ja niin kuin tutkimuksiin vuosien varrelta, niin mitä nuorempana ihmiset ovat kokeneet itsen – tai niin kuin oman sukupuolensa vieraaksi tai niin kuin vääräksi ja korjanneet sukupuolen, niin mitä nuorempana se prosessi – ajatus on lähtenyt, niin sitä pienempiä pienen retransitioajatukset on. Ja siitä kertoo, niin kuin siitä kertoo kaikki tutkimukset, mitä siihen on tehty. Mutta sitten se sun kysymys siitä niin kuin juridisesta sukupuolesta, niin koko tämä esimerkiksi – Alle, tai vaikka alaikäisten oikeus muuttaa se juridinen sukupuolta, niin se koko keskustelu muuttuu ei irrelevantiksi, jos me poistettaisiin juridisen sukupuolen merkintä. Että Mä en vaan nyt just löydä niitä asioita, niitä niin yksittäisiä kohtia, jos me unohdetaan se lääketieteellinen tieto erikseen, että jos tulee verikoe, niin siitä pitää saada tietää, että minkälaiset hormonit ja minkälaiset määrät niin erilaisia asioita siellä kehossa rullaa, niin siinä pitää olla se sukupuoli jotenkin tiedossa, mutta et sitten mitkä on ne juridiset asiat yhteiskunnassa missä se sukupuoli tarvitaan, niin enemmän mä törmään arjessani asioita, jossa multa kysytään sukupuoli, jos sillä ei ole mitään merkitystä, kuin että a, olipas hyvä, että mun sukupuoleni tarkistettiin. Niin jo joitain on sitten taas Suomen nyky-ikään kuin lainsäädäntöstä johtuvia asioita, kuten just tämä maanpuolustus. Joo, niin siihen mä olin pääsemässä, että siinä mä taas niin sitten... Isossa kuvassa mä haluaisin, että me mentäisiin siinä kohti sukupuolineutraalia kansalaispalvelusta, josta pieni osa tai joku osa menisi maanpuolustukseen sukupuolesta riippumatta, jotka siihen parhaiten soveltuisi kautta haluaisi, kautta olisi niin kuin paras ratkaisu ja muut muita asioita sillä samalla palveluksella. Että siinä se ongelma on mun mielestä, että se kohdistuu yhteen sukupuoleen, ei se, että se olisi vaikeaa, jos se ei olisi juridista sukupuolta. Joo, no siis siitä mä oon itse asiassa samaa mieltä, että mä kannatan sitä kaikille. Että, että niin. Ei, ei, silloin ei vaan se poistaisi miehille. yhden paikan lisää, jossa juridisella sukupuolella olisi merkitys. Mm. Mutta se itse asiassa, mitä sä sanoit tästä, että mitä nuorempana on aloittanut sen transprosessin, niin sitä vähemmän on sitten. Ei, vai? Mä en transprosessista, vaan se on kokemus siitä väärästä sukupuolesta tai väärään sukupuolen syntymisestä, että mitä aikaisemmin se ajatus on syntynyt, niin sitä vähemmän niillä ihmisillä tulee elämässään niin kuin jotenkin katumusta, jos siihen on tehty jotain valintoja siihen liittyen. Mm -hmm. joo, eikö, siis tuli vaan mieleen, että tota, mikä tämän nimi oli tämä tota, johtava, se tamperelainen lääkäri, joka teillä... Lääkäri vai? Joo, joo niin tota, hän esimerkiksi sanoi sano siitä, että miten, ne, jotka sitten kokee tavallaan, tai että on, väärässä sukupuolessa, niin se, että sitten sen murrosien jälkeen, niin se ajatus on esimerkiksi sitten suurimmalla osalla muuttuu. Niin, mä ajattelen, mä oon nytten, mulla on teini-ikäisiä lapsia, ja sitten mä kuulen niiden kautta myös paljon teini-ikäisten lasten kokemusta maailmasta. Ja mä kuulen keskusteluja, joissa kuudes- tai seitsemänluokkalaiset lapset puhuu itsestään muun sukupuolisena tai ää, kyseenalaistaa omaa sukupuoltaan, niin mulle se näyttäytyy jotenkin niin kuin kumpuavana esimerkkinä siitä, että meidän jotenkin ajatus sukupuolten A, varmasti binäärisyydestä, mutta myös siitä, että mitä muuta se sukupuoli tarkoittaa kuin lääketieteellisiä asioita, niin se selkeästi alkaa vanhenemaan niin kuin meidän käsiin. Että se binäärinen ajatus sukupuolesta ja se, että sen sukupuolen perusteella voitaisiin olettaa tai päätellä tai vaatia ihmiseltä jotain eri asioita, niin jos 12-vuotias, 13-vuotias lapsi, rupeaa jostain syystä esittämään, että vaikka että mä en ole tyttö, mä oon su mun sukupuolinen, niin musta se on selkeä signaali siitä, että meidän täytyy keskustella siitä, että miksi se meidän sukupuolen ajatus on niin kiveä hakattu, miksi meillä on juridinen sukupuoli ja miksi me joudutaan käymään näin, näin isoja keskusteluja siitä. Niin ku, ku, suurin kysymys mulle liittyen translakin on, että transoikeudet ei vaikuta kenenkään muun elämään kuin transihmisten elämään ja se ei, niin kuin, se ei, rajaa kenenkään muun oikeuksia. Jos joku muu ei koe sukupuoltaan, syntymäänsä sukupuoltaan itsellä oikea, tai sitä sukupuolta, mihin se on syntynyt, se ei koe sitä itselle oikeuksia ja toimii sen mukana, niin se vaikuttaa ainoastaan hänen elämäänsä. Se ei vaikuta kenenkään muun oikeuksiin. Meidän tehtävä yhteiskuntana on pitää kaikin tavoin kiinni ja kaikki resurssit, niin mitä me osataan tehdä sen varaan, että ihmiset ei tee kyvyttömyyttään tai nuoruuttaan tai tietyllä tavalla elämäntilanteesta johtuen tai mistä tahansa, niin ne ei tee virheitä, joita, tai ne ei tee asioita, joita me pyritään minimoimaan riski siitä, että ihmiset tekisivät elämässään virheitä tai asioita, joita ne joutuu katumaan jälkeenpäin. Se on niin kuin meidän sosiaaliturvan ja niin kuin terveydenhuollon ja muun tehtävä kaikessa muussakin asiassa kuin transasioissa. Mutta et sitten... Jo niin kuin ottaen huomioon, että se, että joku vaihtaa sen 16-vuotias, vaihtaa harkitsemattomasti sen lakiteknisen sukupuolen, kun SETA on saanut tahtonsa läpi ja laki on mennyt lainausmerkeissä liian pitkälle, niin edelleen mulla on se kaksi kysymystä. Mikä on pahinta, mitä siitä voi seurata? Ja B, miksi yhteiskunnalla pitäisi olla siitä mielipide? Miksi yhteiskunnan pitäisi puuttua yksilön oikeuksiin siinä asiassa? Y yksi kysymys tekee mieli tuosta, että mitä sä luulet että ne teini-ikäiset, niin onko ne itse, saanut tai keksinyt ne ajatukset, tai onko se niin kuin sisältä kumpaavia vai onko joku syöttänyt ne ajatukset niille? En mä usko, että kukaan lapsi varsinkaan saataisi, ehkä ei aikuinenkaan on niin, tai siis jotkut on, mutta tämä harva on niin fiksu, että osaa esimerkiksi keksiä sisäsyntyisesti semmoisen termin kuin muun sukupuolisuus. Mutta että sitten, jos maailmassa tarinat sukupuolesta laajenee ja sitten ihmisillä on erilaisia keinoja törmätä siihen, niin todennäköisyydet kasvaa, että ihmiset löytää niistä narratiiveista jonkun niin kuin paremmin itseään kuvaavan ilmaisun tai tavan puhua vaikka sukupuolesta. se sen verran, niin kuin joistakin näistä junnuista tiedän, että mä pystyn satavarmasti sanomaan, että se ei ole tullut niiden vanhemmilta tai se ei ole tullut niiden lähipiiristä, vaan se on tullut omasta uteliaisuudesta kohti maailmaa ja sitä kautta niin kuin datasta, että miltä maailma on näyttäytynyt ja sitten että minkälaisia kysymyksiä se on alkanut herättämään ja miten on sitten niin kuin sen jälkeen selvittänyt asioita lisää. Mm, mutta tota, se, mikä mulle tuli mieleen tästä, kun mainitsit mun mielestä vähän niin kuin näistä fyysisistä eroista, sukupuolten niin. eroista ja näin, niin itselle kuitenkin tulee mieleen, että vaikka totta kai esimerkiksi Suomessa, niin täällä tietysti tietyillä aloilla niin siinä hakeutuu enemmän sitten miehiä ja toisille aloille hakeutuu enemmän naisia töihin ja näin, mutta sitten esimerkiksi fyysiset ominaisuudet, niin onhan... Yleisesti ottaen miehet esimerkiksi fyysisesti vahvempia hmm. kuin naiset. Ja tämä näkyy esimerkiksi siinä, että jos miettii palomiehiä, sinne hakeutuu ihmisiä opiskelemaan, niin se, että onhan se todella miespainotteista sen takia, koska siellä on tietyt kriteerit, jotka pitää sitten täyttyä, jotta sä pääset edes opiskelemaan sinne ja pystyt hoitaa sitä sun työtä. Ja siinähän ei ole esimerkiksi taas kyse siitä, että sinne ei pääsisi naisia sen takia, että... Sinne ei otettaisi naisia, vaan se, että naiset ei fyysisesti välttämättä täytä sitten niitä kriteereitä, mitä siinä vaaditaan. Miten sä ajattelet, että tämä niin kuin liittyy vaikka tähän juridisen sukupuolen keskusteluun tai tähän laajemmin? E tai että mä ajattelen, että on itsestään selvää, että ne on ainoita konkreettisia eroja, on ne biologiset erot, mutta silti. Suomessa on 10 tai 20 tai 30 000 tai 50 000 naista, jotka ovat fyysisesti mua voimakkaampia. Ne pystyy nostamaan raskaampia kuormia, ne pystyy liikkumaan pidempiä aikoja. ystä. niin kuin että se sukupuoli ei kerro, se kertoo yleistyksiä asioista, se kertoo keskiarvoja, mutta se ei yksilön Kahta yksilöä vertailtaessa se sukupuoli ei pysty kertomaan mitään varmaan muita kuin biologisia asioita. Ei, ja se just, että tuli vaan mieleen tästä, että jos sanoo, että, että mitä eroja esimerkiksi sukupuolella on tai, tai eri kahdella, itse näen, että on kaksi eri sukupuolta. Se, että mun mielestä myös tähän transkeskusteluun liittyy se vahvasti tämä kilpaurheilu ja siihen esimerkiksi, että siitä on ollut sitten maailmalta näitä keskusteluja, olikohan se Jenkeissä vai missä, mä en, mä en nyt muista, mutta oli tämä joku kisa, missä sitten oliko joku transnainen pärjännyt sitten hyvin, hyvin siinä kisassa. Ja tota, ainakin se yksi uimari on, joka jo. tota, oli voittanut mm. niitä, jotain yliopistomestaruksia, sitä on ainakin ollut mediassa siis yksi esimerkki. Niin. niin kauan kuin transnuorten itsemurhat on isompi asia kuin transsukupuolisten urheilumenestys, niin mä ajattelen, että tämä niin keskustelu menee vielä niin kauan, mä ajattelen, että oikeaan suuntaan, vaikka se uhra, niin uhkaisi joitain urheilusuoritteita tai jotenkin niin kuin urheilulajien tulevaisuuksia, niin mä en osaa kuvitella, että se olisi yhtä tärkeä asia kuin se, että jos meidän sukupuolimääritelmä ja se, miten yhteiskunta suhtautuu sukupuoleen, aiheuttaa nuorten ihmisten itsemurhia ja niin kuin mielenterveysongelmia, niin mä en, ehkä se vaan johtuu siitä, että mä en ole hirveän urheilukeskeinen ihminen, mutta että se ei vaan tunnu musta yhtä isolta ongelmalta. Mutta se, että tietysti on, on tilanteita, että missä, jos joku henkilö kokee olevansa väärässä sukupuolessa ja si, siinä on, tai tulee mielenterveysongelmia, mutta se, että voiko olla niin, että on mielenterveysongelmia ja sitten esimerkiksi lähtee hakemaan niitä ratkaisuja nimenomaan siitä. Öö, sitten ajatuksesta, että jos, jos olisikin jotain toista sukupuolta. et mun mielestä, jos nämä kuitenkin erottaa tavallaan nyt, niin kuin puhuit itsemurhista, vakava aihe, tärkeä aihe, ja näin, mutta se, että jos me nyt puhutaan esimerkiksi kilpaurheilusta, ei muakaan oikeastaan niin kuin kiinnosta seurata hirveästi muuta kuin vaikka MM-lätkää, mutta se, että jos me kuitenkin mietitään, että on näitä epäkohtia, niin se, että... Tai mun mielestä se on epäkohta. Mä en tiedä, näet se siinä mitään ongelmaa, että transsukupuoliset voi osallistua näihin urheilukisoihin tai muuta. Mä osaan Tietysti. sanoa varmasti, että mä näen siinä ongelmaa. Jos puhutaan vaikka vapaaottelusta, niin on helppo sanoa, että mä näen siinä ongelman. Onko se Ää... ihmisoikeuskysymys sitten taas? No siinähän se on turvallisuuskysymys. Että jos joku transnainen, jolla on fysiikka ja niin ku... Tietyllä tavalla geneettiset, tietyt geneettiset piirteet, niin kuin miehellä menee niin kuin erilaisella kehon biologialla varustetun ihmisen niin kuin kanssa samaan kehään lajissa, jossa lähes mitä tahansa fyysistä voi tehdä vastustajalle, niin sit se on mun mielestä ihan niin kuin turvallisuuskysymys. Mutta – Mun käsittääkseni kun maailmanlaajuisesti niitä transurheilijia dominoimassa jotain sarjaa, niin niitä on aika vähän. Niitä on ollut se yksi juoksija, ehkä sottomaier sukunimeltään, sitten on ollut tämä uimari ja sitten on ollut jotain muuta asioita. Niin Toistaiseksi se ei kuitenkaan musta tunnu, että se on, se on niin kuin asia, jota voidaan keskustella ongelmallisena asiana transoikeuksien yhteydessä. Ja se on niin kuin kokonaan uusi keskustelu, joka mun mielestä voi olla urheilun ja urheilukulttuurin sisäinen keskustelu, ehkä enemmän kuin yhteiskunnallinen keskustelu. Et... Sehän, sehän on tavallaan yksi seuraava keskustelu, mikä sitten voi ajatella, että nyt... Voi ikään kuin alkaa, koska niin. tämä translaki muuttui, niin. niin nyt sitten nämä on ehkä semmoisia seuraavia. Niin, että ne on niinku just näitä asioita, mistä alussa puhuttiin, niitä porsareikejä ja jotain muita asioita, että ne on nyt uusia asioita, jotka pitää ottaa käsittelyyn ja osa niistä tulee olemaan lakiteknisiä keskusteluja ja osa niistä tulee olemaan kulttuurisia keskusteluja ja osa tulee olemaan niiden välistä, että ne on kulttuuriin liittyviä sääntöjä tai käytäntöjä, niin kuin vaikka jossain urheilulajissa ja sen sääntelyorganisaatioissa. Se, että onko se ihmisoikeuskysymys, mm, en mä tiedä, ehkä tämä vaan johtuu siitä, että se urheilumenestys ei tunnu mun mielestä silleen niin tärkeältä, että jos yhtäkkiä sukupuoli lainsäädännön johdosta jotkut ihmiset voittaisi jossakin lajissa vähemmän, niin se voi olla epäreilua, se voi olla asia, johon tarvitsee niin tehdä joku uusi käytäntö, mutta että se, että onko se ihmisoikeuskysymys, niin siitä mä en ole ehkä ihan varma. Niin, lähinnä, että jos esimerkiksi tota, vaikka uinnissa, naisten uintikisat ja sitten siellä on transnainen, niin jos tavallaan keskusteltaisiin siitä, että saako tämä transnainen osallistua niihin kisoihin vai ei, niin se, että jotkut henkilöt esimerkiksi näkevät, että se on ihmisoikeuskysymys, koska nyt hän on nainen. ja se että Mä olen itse sitä mieltä, että jos henkilö haluaa, haluaa käydä tämän koko prosessin läpi ja kokee, että siitä on itselleen apua ja se on todettu, esimerkiksi lääkäri on todennut, että tämä on niin kuin se hoitomuoto hänelle ja, ja näin, niin mä olen ehdottomasti kyllä sen kannalla, että niin kuuluu tehdä ja se on oikein. Mutta se, mikä siinä on fakta, että se ihminen ei kuitenkaan, se hänen biologinen sukupuoli on ollut jotain muuta. Ja vaikka kuinka tehdään muutoksia, niin se, että mun mielestä on tärkeää, että tämä henkilö pystyy elämään itsensä kanssa rauhassa ja olla hyvinvoiva, mutta se ei silti poista sitä faktaa, että mikä hänellä on ollut se biologinen sukupuoli. Mm. Ja sitten taas päästään siihen, että jos mennään tähän niin kuin urheilumaailmaan, niin se, että onko se tosiaan ihmisoikeus, että transhenkilön pitää päästä siihen tie tiettyyn urheilulajiin esimerkiksi sitten sinne kilpailemaan tai, tai muuta – ja mä nyt käytän esimerkkinä sitä, että jos meillä esimerkiksi syntyy ihminen, joka tota, hän on syntyessään jo jollain tavalla vaikka liikuntavammainen. Hän ei voi sen takia, ja sanon nyt, että en, en suoraan siis vertaa vammaisia ja transihmisiä, mutta siis esimerkkinä, niin se, että liikuntavammainen henkilö, niin hän ei esimerkiksi voi sitten osallistua johonkin lajiin kilpaurheiluun sen takia, koska hänellä on se vamma. Mutta hän voi sitten osallistua näihin para tota, liikuntalajeihin ja sitä kautta ehkä sitten menestyä. Niin on, olisiko se sitten parempi, että olisi tällaiset urheilulajit, jotkut sarjat erikseen transihmisille. Niin ei, ei tarvitsisi käydä vaikka tätä keskustelua. Niin, sitten. tai että ne on sukupuolineutraaleja. Ne niin kuin sarjat. Mutta että jos tämä asia tulee jossain vaiheessa niin suureksi ongelmaksi, että tälle pitää tehdä jotain, niin toihan voi olla yksi ratkaisu sitten, että on miesten sarjat, naisten sarjat ja sitten on uniseks-sarja. Niin sehän ratkaisee sitten se ongelma. Ja sitten, mutta tämä on niin kuin, jos kysytään se niin päin, että sovitaan, että toi on ongelma, että transnaiset tulevat menestymään, siis naisten – Ää, aikaisemmin dominoimassa urheilulajeissa, niin mitä sun mielestä pitäisi tehdä translaille? Tai pitäisikö meidän rajoittaa transoikeuksia tai tehdä suppeampi translaki, jotta noin ei pääsisi käymään? Onko se niin tärkeä ongelma, että sen vuoksi oltaisiin valmis rajoittamaan tiettyjä transoikeuksia? Mutta tässä nousee sitten taas vaan, tai sä nostat koko ajan niitä, että no mut hei, että nämä oikeudet, onko se transihmisen oikeus, että hänen, hänellä, on niinku, hänellä pitää olla oikeus osallistua näihin vaikka sitten kilpaurheilun, kilpauinti johonkin sarjoihin tai muuta sen kustannuksella, että muut ehkä sitten menestyy huonommin, niin se, että tavallaan kenen oikeudet menee kenenkin edelle, että onko se sitten, että nyt kun puhutaan, että transihmiset on kuitenkin vähemmistössä, niin sitten, koska kaikki, tai no ei kaikki, mutta puhutaan vähemmistöjen oikeuksista ja halutaan puolustaa vähemmistöjen oikeuksia, niin silloin nostetaan, että ne vähemmistöjen oikeudet on tavallaan jotenkin suuremmat kuin enemmistön oikeudet. Ja tässähän vielä ja... kun puhutaan transoikeuksista, niin nehän ei vie kenenkään enemmistön oikeuksia. Niin kuin että jos sä sanoit, että vähemmistön oikeudet on suuremmat kuin enemmistön oikeudet, niin missä kohtaa transoikeuksista puhuttaessa niin vähemmistön oikeudet jollakin tavalla jyrää tai kyseenalaistaa enemmistön oikeudet? Siis lähinnä tämä oli enemmänkin tällaista pohdintaa, että, että koetaanko transihmisen oikeudet niin suuriksi, että, että vaikka tunnustettaisiin se tosiasia, että hän pystyy paremmin pärjäämään vaikka siinä kilpaurheilussa – niin se pitää nyt vaan suoda hänelle, koska vähemmistöt, koska transihmiset, koska heidän oikeudet. Muuten tämä on ihmisoikeusrikkomus, että mihin, mihin tavallaan se raja vedetään. Ja se, että kuten mä totesin, niin, niin mun mielestä nämä henkilöt, niin heidän pitää sitten tehdä niitä asioita silleen, että itsensä kanssa, että heillä on hyvä elää ja muuta, mutta tarkoittaako se absoluuttista oikeutta silloin ihan kaikkeen mahdolliseen? Niin sä, että niin kuin se on ikään kuin sisnaisten oikeus, että heillä on sisnaisten pukuhuone tai sisnaisten niin oma Liiga. Niin. niin. sen niin kuin tota kautta? Että se on sisnaisten oikeudet, jotka joutuu uh, uh, niin uhatuksi, jos transnaiset pääsevät niiden urheiluun. Tätäkö tarkoitit? niin, kyllä. mutta voidaanko se ajatella vaikka niin? Mä en tiedä. Mutta voidaanko se ajatella vaikka niin, että transoikeudet... Et niin kauan kuin vaikka sisnaisten sarjoja dominoi transnaiset alle 5 prosenttisesti globaalisti, niin sitten sitä ei pidetä ongelmaa. Sitten kun se nousee 5 prosenttiin, josta mä uskon, että me ollaan aika tosi kaukana, niin sitten siitä syntyisi vaikka uusi keskustelu. Että kun mä epäilen, että vaikka transoikeudet toteutettaisiin siinä laajuudessa, mitä transaktivistit sitä toivoo, ja sitten me ei puututtaisi urheiluasiaan ollenkaan ja me otettaisiin 30 vuotta, mitä tapahtuu. Mä en ehota, että niin käy, mä vaan spekuloin, niin mä uskon, että naisten sarjoja dominoivat transnaiset olisi alle – tai se olisi niin kuin jotain prosentin tai alle prosentin luokkaa globaalisti naissarjoissa. Mä uskon, että se on tosi pieni ongelma, että on A – fyysisesti supertaitavia ja lahjakas. Sunhan pitää olla miehenäkin, lähes missä lajissa maailmassa, miehen keholla, niin sun pitää olla tosi hyvä siinä lajissa, että sä pärjäät naisten sarjassa, niin kuin huipputasolla. Niin sitten, että yhdistyy ihminen, jossa on jo, jo, se, että se on jossain tietyssä lajissa ja atleettisesti superlahjakas mies, joka kokee olevansa ollut syntynyt väärään sukupuoleen, tekee siihen liittyvät prosessit, käy siihen liittyvät asiat, ja niin kuin vielä sen... Transition jälkeen ja transitioprosessin jälkeen niin kuin kerkeää vielä naisten sarjaan menestymään. Mä vaan näen, että se on niin kuin matemaattisesti niin pieni. Määrä sen, nythän määrä sen ei tarvitse tehdä sitä prosessia. voi ilmoittaa. Vaan. Niin, mutta tuostahan niin, mutta... ei ole otettu kantaa, että onko se niin, että jos ihmisellä on juridinen sukupuoli, niin se voi siinä vaiheessa ilmoittautua mihin tahansa urheilulajiin Suomessa naisten sarjaan. Niin, mutta eikö tämä nyt ole tärkeä keskustelu nimenomaan, että sit, kun tuodaan näitä... Mutta onko puolia, se lakitekninen että... keskustelu vai onko se urheiluammattilaisten keskustelu? No, mun mielestä se on lakitekninen keskustelu niin kauan, että jos meillä on, on näitä naisten ja miesten sarjoja... Ja se, että silloin kun tuodaan tällaisia näkemyksiä, että me halutaan tietää, että, että mitä tapahtuu. Okei, okay, no me ei voida ennustaa, mitä, mitä, tapahtuu. Mutta jos sanotaan, että siinä on se porsaareikä, että voiko nyt olla sitten niin, että jos joku esimerkiksi ilmoittaa tota juridisen sukupuolen toiseksi ja sitten menee johonkin kilpaurheiluun tai muuhun, niin onko, onko se niin, että sitten se vaan kuitataan tällä, että No, mutta musta tuntuu, että toi on pieni ongelma. Mä uskon, että tää ne, tulee olemaan pieni sanoa, ongelma. Olen, niin kuin että sehän voidaan sanoa matemaattisesti, että se on pieni ongelma niin kauan kuin se on pieni ongelma. Ää, mun täytyy muuten korjata yksi aikaisempi asia, kun mä puhuin tästä Juoksia Hän hän ei ole millään tavalla transihminen, hän on intersukupuolinen. Se on syntynyt niin, että sillä, jos mä oon ymmärtänyt oikein, se on syntynyt niin, että sillä on merkkejä sen kehossa molemmasta sukupuolista. Ja tämä on myös yksi asia, joka monesti unohdetaan transkeskustelussa, ei sukupuolia ole kaksi, niitä on vähintään kaksi ja puoli. Tai niitä on niinku, pelkästään biologisella tasolla se niinku, moninaisuus on paljon laajempi kuin binäärinen yksi ja nolla. On, niinku, biologisellakin tasolla on erilaisia muotoja ihmisen sukupuolesta. Niin sekin on niin kuin tietyllä tavalla yli yksinkertaisuus. Totta kai 99 prosenttia ihmisistä voidaan lähtökohtaisesti laittaa jompaan kumpaan sukupuoleen, mutta sekään se biologinen sukupuolikaan ei ole niin mustavalkoinen. Ja sitten täytyy muistaa, että meillä länsimaissa tai yhteiskunnassa, modernissa yhteiskunnassa yleensä, niin sukupuolihan on paljon muutakin, juridinenkin sukupuoli on paljon muutakin kuin biologiaa. Tuohon urheiluun muun takia vielä yksi pointti nostaa, koska urheilun erityispiirre, tai siis kilpaurheilun erityispiirrehän on se, että – palkintorahat jakautuu sillä tavalla, että kutakuinkin, että voittaja saa eniten toisiksi, tulla ehkä jotain kolmanneksi. Ja, mutta joka tapauksessa voittajat voittaja ja kärki, kärki, saa ikään kuin melkein mm. niin kuin ihan hirveän iso osan siitä kaikista. Niin toi on ehkä se urheilu on se keskustelu, mitä pitää, pitää käydä, se erityispiirre, että koska se riittää tavallaan, että on se yksi, joka niinku sitten väärinkäyttäisi tätä niin lakia ja menisi niinku niin. niitä voittorahoja. Niin ehkä se mun pointti tässä jutussa on nyt se, ja niin kuin että mä ymmärrän sun pointin, että ei se tee sitä ei-ongelmaa, vaikka se mun mielestä olisi pieni se ongelma. Mutta mun pointti on se, että nyt kun keskustellaan transoikeuksista, niin just nyt tässä vaiheessa se käsittelee tosi vähän niin urheilevia transihmisiä ja tosi paljon kaikkia transihmisiä. Niitä urheilevia transihmisiä on niin pieni osa siitä, että – en mä tiedä, eikö mä alkaa niin keksiä edes mitään banalia esimerkkiä, mutta se ajatus siitä, että, että työlukuna meillä on tuhat transihmistä, joiden oikeuksia poljetaan. Sitten on kolme tai kymmenen tai viistoista ihmistä, jotka urheilee sillä tasolla, että sissukupuolisten oikeudet voisi tota, tulla uhatuksi niiden kolmen tai viidentoista kohdalta. Niin mun mielestä se on asia, joka pitää käsitellä et, erikseen, ei niin, että sitä transoikeuskeskustelua kokonaisuuden kritisoidaan. Että ensin pitää mun mielestä hoitaa se transoikeuskeskustelu kuntoon, ja sitten transaktivistit ja urheiluseurat ja tietyllä tavalla urheilua pyörittävät ihmiset käy sen keskustelun. Ja jos se tarvii lainsäädäntöä, niin sitten se tuodaan takaisin politiikkaan. Mutta mä en usko, että poliitikot on oikeat ja ihmisiä keskustelemaan siitä, miten urheilun käytännöt järjestetään. No, mutta toisaalta poliitikot kuitenkin säätää niin, niin, mutta se keskustelu niin. pitää mun mielestä alkaa muualla ja sitten poliitikot sen pohjalta käy uuden keskustelun ja säätää lait. Mutta poliitikot ei ole mun mielestä asiantuntijoita siihen, miten urheilun käytännöt tehdään. Ne, mutta, siis, se on ihan totta, joo. Mutta poliitikot sitten voisi toisaalta sanoa, että ei, ei ole monessa muussakaan asiassa asiantuntijoita, jos sanotaan, että esimerkiksi tässä translakikeskustelussa niin lääkäriliitto, lastenlääkäriyhdistys – ja mikäköhän vielä oli? No, no kuitenkin ainakin nämä, ei kun, se oli psykiatria-yhdistysvaliitto, liitto. No mutta kuitenkin niin tota, näiltä kolmelta, niin hekin totesi lausunnoissaan sen, että he ei kannata sitä, että tätä lakia mitenkään ulotettaisiin alaikäisiin, että he nimenomaan niin kuin kannattiin, että se pitää rajata siihen, että pitää olla se täysi-ikäisyys ja he kuitenkin tekee sitten taas tätä, näitä, näitä lausuntoja lääketieteen pohjalta ja tutkimuksen pohjalta, niin välillä tässä ehkä hämärtyy se, että jos meillä on tutkimustietoa asioista ja sitä mielipiteitä ja keskustelua yritetään pohjata siihen, niin sitten sieltä kuitenkin nostetaan näitä vaikka kokemusasiantuntijoita tai muita, jotka tulee sanomaan, että se heidän oma kokemus on paljon, paljon nyt tärkeämpi ja vahvempi. Mä en siis väheksy ollenkaan heidän ihmis näiden ihmisten kokemuksia, ne ovat ihan todellisia kokemuksia, mutta se, että, että ihmisten ne omat kokemukset eri asioista, niin sitten ne, ne tavallaan nostetaan siihen, että he on nyt näitä todellisia asiantuntijoita ja heidän pitäisi saada päättää, koska muut ei voi heidän puolesta sanoa näitä asioita. ja se, että Tästä myös ehkä päästään siihen sukupuoliroolien tai tiukkoihin sukupuolirooleihin, että jos joku esimerkiksi kokee olevansa väärässä sukupuolessa, niin kuinka paljon siitä on sellaista, että hänet on vaikka kasvatettu todella tiukkaan sukupuolirooliin tai se, että se vaikka ei välttämättä olisi kasvatettukaan, mutta se, että jos yksilö itse vaan nyt kokee, että Tämä, tämä maailma on nyt juuri minun sukupuolelle niin ahdistava paikka tai että, että nyt, nyt ainoa ratkaisu on sitten, sitten tämä, että pitäisi olla jossain toisessa sukupuolessa, niin se, se on nyt niin kuin ratkaisu tähän ja itse asiassa tästä vielä tuli, vielä tuli yksi juttu mieleen, että nykypäivänä kun puhutaan todella paljon erilaisista naisten oikeuksista ja näin mä itse esimerkiksi näen, että Suomessa Ollaan kuitenkin tasa-arvoisessa asemassa miehet ja naiset, mutta jatkuvasti on julkisessa keskustelussa sitä, että kuinka naiset, naiset on uhreja ja naisilla asiat on niin huonosti ja naisille pitää nyt jotenkin saada jostain jotakin lisää oikeuksia ja se on hirveän vaikeaa olla nainen ja naisilla on kuukautiset ja kuukautissiteetkin maksaa ja siihen menee enemmän rahaa ja naiset saa vähemmän pienempää palkkaa ja muuta ja sitten taas jos miettii sitä, sitä määrää, että mikä on esimerkiksi sinne Transpolille lähetteiden määrä, niin sehän oli kymmenkertaistunut. Ja se, että suurin osa siellä on, on, tyttöjä tai biologisesti tyttöjä, jotka sinne sitten hakeutuu, niin onko tämä myös tämmöinen julkinen keskustelu siitä, että vähän niin kuin, että kun naisena on nyt niin hankalaa ja naisia vaan alistetaan ja tämä niin kuin, koko yhteiskunta on niin, niin tämmöinen mies, miesvoittoinen ja miehet vaan alistaa naisia, että olisiko se kuitenkin helpompaa olla vaan mies? Niin, nämä oli vain tällaisia ajatuksia, mutta... Ja ajatteleeko sä, että meillä on yhteiskunta jotenkin tuo sellaista viestiä, joka sitten niin kuin jotenkin kannustaisi tyttöjä tai niin kuin korjauttamaan sitä sukupuolta? No siis onhan se tietyllä tavalla, että jos jatkuvasti puhutaan siitä, että, että naisia on aina sorrettu ja naiset ovat jotenkin huonommassa asemassa ja onhan se totta tietysti, että naiset on on, tai on tiettyjä ongelmia yhteiskunnassa, jotka painottuu nimenomaan naisiin, mutta samalla tavalla meillä on tiettyjä yhteiskunnallisia ongelmia, jotka painottuu nimenomaan miehiin tai esiintyy tilastollisesti vaikka enemmän miesten keskuudessa ja, ja niin toisinpäin. Ja se, että jos miettii taas naisia, niin että et puhutaan vaikka sukupuolikiintiöistä eri paikoissa, että niin et koko ajan pitää auttaa naisia, vaikka näillä kiintiöillä, sen takia, koska ihan kun naiset ei nyt itse vaan muuten kykene joihinkin asioihin, että nainen on vähän niin kuin koko ajan sitten uhri ja naista pitää auttaa, vaikka kyse mun mielestä ei ole sellaisesta, mutta ehkä luodaan sellaista kuvaa. Tässä oli mun mielestä nyt hirveän monta asiaa. Yksi sieltä, kun sä sanoit siitä, että ihmiset, kokemusasiantuntijat sanoo, että minä tiedän paremmin, että kukaan ei voi ulkopuolelta tulla sanomaan, niin tässä me ehkä ajatellaan vain jotenkin yhteiskunnan roolia erillä tavalla, koska mä ajattelen, että se on ju just niin, että silloin kun asia koskettaa ihmistä itseään, niin sitä ei ole niin kuin ulkopuolista ihmistä, joka voi tulla siitä paremmin sanomaan. Oli sitten se sukupuolesta tai mistä muusta asiasta kysymys, joka koskettaa vain ihmistä itseään. Mä en ymmärrä, minkä takia yhteiskunnalla on mielipiteitä ihmisen omaan elämään liittyvissä asioissa. No, tos mutta... ihan nopea, siis mulle tulee heti mieleen vaikka huumeiden käyttö tai anoreksia tai joku tämmöinen, missä yhteiskunnalla voi olla sanottavaa, mutta jatka vaan, Anteeksi. Miten, anno... no, öö... tässä nyt on niin monta asiaa päällekkäin. Öö... Tuon sun äskeisen, ootas nyt mun pitää, olisi ehkä, mä en ole ikinä haastattelussa pitänyt kirjaa, mutta ehkä äsken olisi pitänyt tuossa äskeisessä. Mistä sä lähit äskeisen, muistatteko kumpikaan, mistä äskeinen pitkä haastattelu lähti ennen tota? Toi oli niinku asia kaksi, toi ihmisen oma niin kokemusasiantuntijaviittaus, mutta sitä ennen oli jotain. Se, että syötet, syötetäänkö tytölle semmoista ajatusta, että naisaus on... Niinku niin, mona. niin, niin, mulla tuli mieleen, että niin kuin siinä oli, että, niin kuin, että transitiot on lisääntynyt, niin mä uskon, että homoseksuaalisuus on myös lisääntynyt viime vuosikymmeninä ihan valtavasti, kun siitä on puhuttu aikaisemmin samaan aikaan. Mä uskon, että itsemurhat ja mielenterveysongelmat ovat vähentyneet ihan valtavasti, kun ihmisille on laajentunut se käsitys siitä, että, että mä voin olla tosiaan monia eri asioita. Että esimerkiksi miten homoseksuaalisuuteen on suhtauduttu vielä 70-luvulle 70 asti, vai oliko se 60-luvulla asti, se on Suomessa määritelty mielenterveyssairaudeksi, bla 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 niin ei ihmeet niitä on enemmän, kun me ymmärretään, että ne on osa ihmisyyttä ja ne on osa ihmisyyden moninaisuutta. Et me puhutaan avoimesti siitä, että mitä on kaikkia erilaisia tapoja olla ihminen, niin totta kai se niin kuin laajenee se ilmiö. Sitten tuossa oli tämä naisasia, niin mä oon jotenkin tosi hämmentynyt, että ei sun mielestä maailmassa ole ollut vuosisatainen patriarkaalinen kulttuuri, josta me edelleen niin kuin siivotaan jälkiä? Öö, mä puhun ehkä enemmän, mä itse ajattelen, että mitä vaikka Suomessa on ollut, ja totta kai onhan meillä joskus aiemmin ollut, ollut ihan toisenlainen maailma, missä naiset on joskus esimerkiksi saanut pienempää palkkaa ja näin, mutta se ei tarkoita sitä, että että tota, jos aiemmin esimerkiksi on ollut näitä hyviä asioita, että, että on vaikka taisteltu sen puolesta, että naisilla on äänioikeus ja näin, joka on sitten nykypäivänä itsestäänselvyys, mutta kyllä mä ehkä nykypäivänä ihmettelen sitä keskustelua, että, että kun tuntuu, että nainen halutaan nähdä vaan uhrina semmoisen niin tietyn feministiporukan Silmin. Vai onko se poliittisessa keskustelussa, kun asiat kärjistyy ja feministit joutuvat meninistisessä keskustelussa kärjistämään oman poittinsa, niin sitten siitä tulkitaan vain se, että ne näkevät itse vain uhrina vai, että poliittisessa keskustelussa puolustaessa naisten oikeuksia, ne esittävät vain ne kohdat, jossa nainen esiintyy uhrina. Niin, en, en tiedä. Tietysti siinä on se, että mä puhun, että miten mä itse näen sen asian, mutta kyllä minua kiinnostaisi, no se nyt ei, ei suoraan liity tähän, se on toinen asia, keskustella siitä, että mitä oikeuksia naiset tarvii Suomessa lisää. Mutta niin, sen... mun mielestä se keskustelu on mennyt ehkä enemmän siihen kulttuuriasiaan, että miten me kannustetaan, miten me ohjataan, miten me esitetään, minkälaista naiseutta tai minkälaista sukupuolta me esitetään kaikkea muuta. Mutta sitten mä yritän vielä löytää, jos tuossa oli jotain, tai siinä oli mun mielestä paljon. Niin, siinä oli myös se, kun sä puhuit niistä toimijoista – jotka, jotka ää, varotti tai pyysi ja harkitsevuutta tai pyysi suhtautumaan varauksella tähän niin kuin alaikäisten ja nuorten, ää, ää, niin kuin, liittyykö se nyt tähän niin kuin lakitekniseen sukupuolen muuttamiseen, kun sä puhuit näistä tietyistä järjestöistä? Öö, se, se... oli, ain, ainakin he otti kantaa siis siihen nimenomaan tähän laki, Teknisen puoleen. Mä en muista, että oliko siinä muutakin, mutta... Joo, mutta joo. Et sitten esimerkiksi, nyt aletaan puhua asioista, johon liittyy niin valtavasti nimiä kaikkea, että keltään edes politiikka, politiikkaa osallistujalta on mun kohtuutonta vaatia kaikkien muistamista, mutta ainakin mä muistan noista sun mainitsemista. Psykiatriliitto on yksi niistä, jotka on ollut tiukasti alleviivaamassa sitä, että e, niin kuin toissapäivää aikaisempi translaki on ollut ihmisoikeuksia rikkova, syrjivä, mielenterveysongelmia ja vakavia terveyshaittoja aiheuttava laki. Et sen mä muistan ainakin, että psykiatriliitto on kannustanut uutta lakia, niin sen viittaaminen, että kun sä sanoit keskustelussa, mainitsit psykiatriliiton yhdestä niistä, jotka on varoittanut tai pyytänyt ottamaan vakavasti sen alaikäisiin liittyvän lakiteknisen sukupuolen niin kuin omalla, ehdo, omalla ei, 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 kun, siis mä sanoin, että, että he, heidän kannanotossaan nimenomaan piti hyvänä, että se tota, on se täysi raja. Niin, kun mä, mun ymmärrys oli, että se, se viba oli vähän niin kuin se, että, tästä, että tätä pitää tutkia tästä pitää keskustella liikaa ja tähän pitää löytää lisää ja tähän pitää löytää käytännöt. Mutta että muun muassa että psykiatriliitto on aikaisemmin ottanut puheeksi sitä, että kun mä muistan viime vaaleissa näistä samoista asioista puhuttiin ja sitten siinä oli tämä 18 täysikäisyyden ikäraja ja sitten mä lähdin siitä ajatuksesta, että joo, kyllä mä ajattelen ja kyllä mä edelleenkin on vähän sitä mieltä, että luultavasti on tosi vähissä ne tapaukset, jossa se 18 ei riitä, mutta on paljon tutkimustietoja siitä, että ihmisten niin kuin vakavat ja merkittävät mielenterveyttä ja hyvinvointiin vaikuttavat sukupuoleen ja sukupuolen, niin kuin väärään sukupuolen kokemukseen liittyvät asiat alkaa jo 13.14.5. Mä en sano, että se pitäisi siellä aloittaa se, ää, niin kuin aloittaa mitään sukupuoleen liittyviä muutoshoitoja tai mitään muuta, mutta meidän vaan pitää olla silmät auki ja korvat auki ja sydän auki sen keskustelun kanssa, että miten me autetaan nuoria sen asian kanssa parhaiten. Ja sitten mun on pakko vielä tuosta niin kysyä tarkennusta tuosta, mikä oli tuossa loppupuolella, jossa sanoit siitä, niin miten sä ajattelit, että No huumeista mä suunnilleen ymmärrän, mutta sitten me voidaan keskustella. Mitä se tarkoitti, kun sä sanoit anoreksian liittyen johonkin rajoitukseen, mitä yhteiskunta voisi tehdä suhteessa ihmisiin, yksilöoikeuksiin? siis siihen, että jos puhutaan siitä, että ihminen itse on, on se, joka päättää omasta itsestään ja yhteiskunnan ei pitäisi puuttua siihen, niin se, että jos te, tässä tilanteessa ihminen anorektikko kokee itsensä lihavana ja sen takia hän rajoittaa sitten syömistä ja muuta, että hän on sairaaloisen laiha, mutta hän, hän nyt vain itse kokee, että hän on lihava, niin se, että käsittääkseni näitä henkilöitä voi kuitenkin ottaa esimerkiksi pakkohoitoon jos menee tarpeeksi huonoon kuntoon. Niin sitten... Mutta kukaanhan ei kuole siihen, että se kokee sukupuolensa toiseksi. Se, että ihminen kieltäytyy syömästä, on eri asia kuin se, että joku kokee sukupuolensa eriksi, kuin mitä sen keho on. Joo, no sanoin vaan nyt esimerkkinä, kun sanoit, että. Aa, mutta te siinä, niin kuin, että sehän on niin pakkohoitoon eri kuin se. Toi, okei, no, okay, toi ei vaan ole verrannollinen esimerkki, että kun huumeiden käytössä ja sukupuoleen liittyvissä asioissa laki on rajoittanut ihmisten oikeutta tehdä jotain, niin sehän ei ole varsinaisesti laki, mikä estää ihmistä olemaan syömättä, vaan se on meidän terveydenhuolto, joka pitää kiinni tai yrittää hoitaa sen, että ihminen, okei, okay, se ei ole lakiteknisesti ihan sama asia, että siinä kiellettäisiin jotain yksilön oikeuksia, mutta että sitten niihin huumeisiin liittyen, niin kyllä mä oon vähän sitä mieltä, että jos huumeet on valvonnan piirissä ja niiden hinnassa on se haitta, mitä huumeet yhteiskunnalle tuottaa, että ihminen maksaa myös siitä terveydenhuollosta, mitä se mahdollisesti yhteiskunnalle aiheuttaa, niin mä en näe syytä, minkä takia yhteiskunnalla olisi oikeus kieltää ihmisiä tekemästä jotain omaan elämäänsä liittyvää. Ne, no tietysti yle, yleisesti ottaen varmaan ihmiset maksaa itse omat huumeensa. Et sitten, niin, jos miettii... tällä hetkellä ei maksa siihen liittyviä terveydenhoitokustannuksia, vaan yhteiskunta maksaa, ei ne, jotka niitä huumeita käyttävät. Onko se sun mielestä oikein vai väärin? Että? Että yhteiskunta maksaa. Ja se on mun haitun. mielestä enemmän oikein, jos ne yritettäisiin laittaa osa samalla lailla, kun meillä on alkoholissa ja tupakassa, ei välttämättä niin vielä rasvassa ja sokerissa ja jossain ilmastohaitoissa, mutta että niin kuin samalla lailla mä ajattelen, että helpoin tapa... Niin kuin ohjata sitä ihmisen toimintaa olisi se, että ihmiset maksavat omat kustannukset sellaisessa asiassa. Mä en tarkoita, että tämä ei ole siis ajatus siitä, että ihminen maksakoon vain omat kustannukset, on tiettyjä asioita, koulutus, terveydenhuolto, infrastruktuuri ja kaikki muuta, jotka on yhteisiä asioita, mutta mä tarkoitan sitä, että, että Mun on hankala löytää asioita, joissa on perusteltua se, että yhteiskunta kieltää yksilöltä jotain, joka vaikuttaa vain hänen omaan elämäänsä. Mutta tietysti harvat päätökset suoraan vaikuttaa pelkästään omaan itsensä. Yleensähän siinä on myös lähipiiriä ja muuta. Toki se on sitten taas eri keskustelu. Mutta lähipiiriinhän se vaikuttaa, jos puhutaan nyt vaikka sukupuolenkorjausasiasta, niin se vaikuttaa emotionaalisesti, ei fyysisesti. Se, että niinku. jo joo, mutta siis lähinnä että et kyllähän sillä, sillä on vaikutus. Sitä mä itse asiassa haluaisin kysyä sulta, että miten sä näet sitten, nää, kun puhutaan kustannuksista yhteiskunnalle, niin onko nämä esimerkiksi, jos miettii transprosessiin liittyviä leikkaushoitoa tai, tai muita, ettei ei puhuta nyt niin kuin juridisesta puolesta, vaan nimenomaan sitten tämmöisestä niin kuin lääketieteellisestä ja just esimerkiksi joku kirurgia ja nää, niin Tota, onko se sellainen, että yhteiskunnan pitää kaikki kustantaa vai pitäisikö yksilön itse osallistua siihen? No kyllä, mä yleisesti ottaen on niin laajan julkisen terveydenhuollon piirissä ja julkisen terveydenhuollon piiriinkin kuuluu paljon kosmeettista kirurgiaa. Ei tietenkään mitään, niin kuin, että sanotaan vaikka, että jos ihminen on rintasyöpäleikkauksessa, niin julkiseen terveydenhuoltoon kuuluu, vaikka esimerkiksi niin kuin rintaproteesien laittoa ja niin on erilaisia kosmeettisia asioita, silmänluomileikkauksia ja kaikkea muuta, niin varmaan se on joku keskustelu siitä samasta todellisuudesta, että mikä linja me löydetään siihen. On ihan, mä oon ihan varma, että on sukupuolitransitioon liittyviä leikkauksia, jotka mun mielestä yhteiskunnan pitää maksaa julkisesta terveydenhuollosta ja sitten on sukupuolitransitioon liittyviä leikkauksia, jotka on mun mielestä yksilön henkilökohtaisella vastuulla tai niin kuin henkilökohtaisen harkinnan varassa. Ja itse asiassa vielä tästä kirurgiasta tuli mieleen, kun tota, puhuit siitä, että näitä detransitioita, että niitä on ihan muutamia mm. prosentteja ollut. Ja itse asiassa tota, tämä lääkäri, mistä aiemmin puhuin, niin, niin tota, hän totesi, että että mikä tässä tilastoinnissa on ongelmallista, että henkilöt sitten, jotka tuleekin jossain vaiheessa toisiin aatoksiin, niin sitä ei pystytä oikein tilastoimaan, koska he eivät välttämättä otakaan sitten yhteyttä esimerkiksi siihen hoitopaikkaan, missä heitä on hoidettu, että sitä ei saa tavallaan niin kuin, suoraan pysty sanomaan niitä oikeita prosentuaalisia osuuksia, ITE uskon, että se on, on varmasti aika vähäistä, mitä, mitä on, koska se on kuitenkin aika iso prosessi, että sitä pitää ja varmasti. SIIS harvitaan. se tutkimus mistä MÄ aikaisemmin puhuin, niin se ei puhu detransitioleikkauksista, leikkauksista, se puhuu ihan niin detransitio tuntemuksista asti, että se sisälsi kaiken sen, että siinä niin kuin se sisältää myös ne ihmiset, jotka katuvat sukupuolen, vai, vaikka sukupuolen korjausleikkaustaan, mutta eivät tehneet sille mitään, koska se oli niin, vaikea, niin se kuuluu siihen, niin kuin, niihin pieniin määriin, koska siinä keskustellaan sitä detransitiotuntemuksia, niin kuin siitä, tietyllä tavalla siitä niin kuin emotionaalisesta tai psykologisesta ulottuvuudesta, ei pelkästään biologisesta. Joo, enkä, enkä Joo. mä sanonut siis, että pelkästään niin kirurgiasti vaan tuli tämä aihe mieleen, niin se, että, että sitä ei ole pystytty suoraan täällä esimerkiksi tilastoimaan, koska ne henkilöt ei hakeudu sitten sinne niin kuin alkuperäiseen hoitopaikkaan, missä mm. sitten on käyty tätä transprosessia läpi, niin sitä ei ole voitu sitten sitä kautta tilastoida, että kuinka moni sitten esimerkiksi katuu sitä tai, tai näin. Mutta mun mielestä sekin on tärkeä aihe, mistä pitää enemmän puhua. Joo, jo, mutta siis sitä mä just tarkoitin, että toikin, joka ei palaisi sinne, niin niissä kansainvälisissä tutkimuksissa – Norjassa, eikö Ruotsissa oli mun mielestä 30 vuoden tutkimus. Mä löysin eilen neljä tutkimusta, niin kuin semmoista laajempaa tutkimusta, niin ne käsitteli juuri tätä, että kun sä sanoit, että tuossa on sellaiset tapaukset, jotka ei tilastoidu, niin noihin tila, noissa tilastoissa kysytään sitä detransitio niin kuin tunteen tai sitä kokemuksen muuttumista vuosien varrella, niin se sisältää myös nuo niin kuin että siinä on vuosien varrella haastateltu ää, suuria määriä ihmisiä. Niin kuin että ne oli ne otannat, oli se Ruotsin otanta, oli mun mielestä joku 700-800 ihmistä, mutta sitten esimerkiksi, jos muistan oikein, niin Kanadassa oli joku 4 5000 ihmistä ja niille, että ne oli isoja määriä kuitenkin ihmisiä suhteessahan, tai siis ilmiöhän on verrattain pieni, että iso määrä ihmisiä on, tarkoittaa iso määrä siitä, niin kuin väestöstä, ei varsinaisesti isomman matemaattisesti, mutta joka tapauksessa niissä kysyttiin sitä detransitiota laajempana ilmiönä, ja niissä ne prosentit oli tosi pieniä, jotka sisältäisi just nuo myös, jotka ei palaisi sinne takaisin transitiopaikkaan, mutta silti kipuilisi sen asian kanssa. Et ne on niin siis laadullisia tutkimuksia. Joo, no, sinänsä olisi tietysti mielenkiintoista päästä lukemaan noita, koska sä keskustelun aikana heittänyt aika monta tällaista, että tutkimuksen mukaan. Siis en... mä voin heittää sitten myöhemmin... Jos ne Vaikka, voidaan laittaa niin, tuohon deskiin. Niin, että ne voidaan jos, laittaa jos, siihen hauskaan. sitten YouTube-videon alle listaukseksi, niin mä voin Ensin kerätä ne sitten voidaan. siihen. Ja Laurakin voi laittaa omia tutkimuksia, jos haluaa, niin Joo. nimi. <laughs> ja oikeastaan, no itse asiassa mulla tulee tällainen niin pikkuhiljaa aina näitä, että tota, mitä on ollut näissä keskusteluissa, että, että mahdollisia epäkohtia, että mihin <coughs> näihin, tai miten näihin suhtautua ja näin. Niin tota, miten sä itse ajattelet sitten öö, rikolliset, että kun on ollut puhetta siitä, että, että jos, jos henkilö sitten joutuu vankilaan ja mi, mi, miten siellä, mihin mihin vankilaan ja niin kun, no, naisvankilaan, miesvankilaan ja tietysti mä itse näen sen asian niin, että jos henkilö on oikeasti käynyt esimerkiksi prosessin läpi ja näin ja hän, hän elää siis naisena, niin se, että enää syytä, että miksi tämmöinen henkilö ei voisi sitten häntä laittaa sinne naisten vankilaan. En, ei siinä mun mielestä enää mitään ongelmaa, mutta sitten taas kun tullaan tähän, että jos, jos kyse on vaan siitä, että vaihtaa sen juridisen sukupuolen, niin voiko sitten joku mies, joka sitten vaihtaa juridisen sukupuolen naiseksi, hänet tuomitaan jostain rikoksesta ja sitten Voiko yhteiskunta tulla sanomaan hänelle, että ei no, mutta kyllähän sä oikeasti olet mies, niin sä joudut menemään miesten vankilaan. Vai voiko sitten se yksilö olla vaan sitä mieltä, että kun sinä et voit tulla sanomaan minulle, mitä minä olen. Minä olen ilmoittanut, että olen, olen nainen, ainakin juridisesti, niin nyt minä menen naisten vankilaan. Et mitä ajatuksia sulla herää Niin, tästä? mä ajattelen, että se on ehkä samanlailla vankenhoidon turvallisuusasia kuin vaikka joku mielenterveysongelmaiset tai itsetuhoiset tai ympäristölle vaaralliset vangit. Että, niin kuin, että siinä tapauksessa, kun se aiheuttaa toimenpiteitä, että sitä pitää suhteuttaa laajempaan, oli se sitten suihkuvuorot tai Ympäristölle aiheutettu uhka, niin sit se on niinku vankein hoidon tehtävä hoitaa se parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta siis on, näetkö sä, että suoraan mies, joka ilmoittaa juridiseksi sukupuolekseen naisen, niin että hän on automaattisesti uhka siellä naisten vankilassa vai? Mä vastaan tähän kysymykseen sitten, kun meillä on konkreettinen sellainen ongelma, että meidän pitää ratkaista tämä. Mä luulen, että siihen löydetään ratkaisu sitten, mutta tämä tuntuu musta olkikukolta. Tämä tuntuu musta keksityltä ongelmalta, mutta entä jos, kun puhutaan, transihmisten oikeuksista, niin minusta se tuntuu halventavalta, että me keksitään tämmöinen niin kuin teoreettinen ongelma, jota meillä ei ole. Tai että jostain löytyy joku, mä en ole ihan varma, mutta että mä luin jostain transkeskustelusta, että on joku keissi jostain Amerikasta joskus jossain, jossa on ollut transmies, joka on, eikö transnainen, joka on miehenä ollessaan raiskannut naisia ja sitten joutunut vankilaan ja sitten se on laitettu transnaisena naisen, naisten vankilaan ja sitten se on jatkanut rikoksiaan. Ja sitten kun kyse on kuitenkin miljoonien ihmisten oikeuksista niin kuin pelkästään länsimaissa, niin se tuntuu vaan mun mielestä saivartelulta siinä. Se pitää käsitellä niin kuin sen tilanteen mukaan. Kukaan ei sano, että se on ongelmaton asia, kukaan ei sano, että se on vähäpätöinen asia, kukaan ei sano, että se pitää laiminlyödä se kysymys, mutta se ei ole mun mielestä keskustelu, joka pitää käydä silloin, kun käydään lakiteknistä keskustelua siitä ihmisten itsemääräämisoikeudesta tai jostain muusta, joka ei varsinaisesti vielä liity siihen vankeinhoidon turvallisuuskysymykseen millään tavalla. Niin kai se usein menee, ja mä en nyt siis tässä tarkoita, että tai halua mitenkään teitä lokeroida, mutta yleensä siis jos tulee tämmöinen, niin sitten vähän niin kuin konservatiivien rooli aina on esittää ne kaikki mahdolliset huolet ja sitten uud ehkä uudistusmieliset tai tämmöiset, mä en tiedä, liberaalikin se että nykyään tuntuu tarkoittavan niin monta eri asiaa, niin mä sanon, että vaikka uudistusmieliset, niin ne sitten niin ajaa näitä uudistuksia, sitten on nämä konservatiivit, jotka niin haluaa varata kaikesta. Että niin kuin se niin kun asiassa kuin asiassa yleensä menee. Kun... Niin ja mun ideaali maailmassa, vaikka jos sitten on nämä liberaalit, jotka ajaa niitä vapamielisempiä uudistuksia, niin ne yrittäisi ottaa jo etukäteen huomioon mahdollisimman paljon niitä uhkia, mitä siitä seuraa. Niin, mutta eikö tämä nimenomaan ole sitten, kun mun mielestä on vähän ehkä keskustelun tyrehdyttämistä sitten, että jos jos mä esimerkiksi, okei, okay, mä kysyn sulta ajatuksia ja kiitos, että kerrot, kerrot rehellisesti sun ajatuksia, mutta sitten jos se taas käännetään niin, että et, mut, tämä keskustelu on nyt transihmisiä halventavaa keskustelua ja, ja et, t tämä, niin kuin, käykö oikeasti tällä tavalla ja siis voi olla, että, että tällä tavalla ei käy. Voi olla, että se on ihan vaan siis turha huoli, mutta toisaalta mun mielestä tämä keskustelu on tarpeellinen, että jos puhutaan oikeasti ihan oikeasti niin transihmisistä, niin eikö tämä ole myös heidän niin kuin sitten oikeuksien – tai turvallisuuden kannalta tarpeellinen keskustelu? Että, että jos tulee sellainen tilanne, että, että henkilö, joka on sitten sitä juridista sukupuolta – tai oli sitten käynyt koko prosessin läpi, niin tulee tällainen tilanne, niin tavallaan meillä olisi jonkinlainen valmis – ajatus siinä, että kuinka tämmöisessä tilanteessa toimitaan tai se, että, että sitähän ei, to, ei tosiaan voi suoraan sanoa, että jos mies, mies vaihtaa juridisen sukupuolensa naiseksi ja sitten menisi naisten vankilaan, että hän haluaa sinne nimenomaan sen takia, että hän nyt haluaa vaan raiskata siellä mahdollisimman paljon naisia että, tai että mies siellä on automaattisesti turvallisuusuhka, koska miehet ei kuitenkaan mun mielestä ole lähtökohtaisesti kukaan turvallisuusuhka. En varmaan ehkä olisi tässä studiossa teidän kanssa, jos niin, niin kokisin. Mutta mun mielestä just, että jos, jos keskustelee näistä aiheista ja sitten jos se kuitataan vaan sillä, että et, no mutta tapahtuuko noin oikeasti tai, tai tämä on transihmisten halventavista, kun... Mä en sanonut, että se on transihmisten halventavista. Mä sanoin, että se on mun mielestä vähän tämän keskustelun halventamista siinä mielessä, että mikä olisi se vaihtoehto, että niin Että jos puhutaan transoikeuksista ja sitten sanotaan niin, mutta entä jos se ihminen siellä vankilassa, tai entä jos se urheiluasia, niin ehkä tämä on vain asia, en vielä ymmärrä. Tarkoittaako se sitä, että siinä kyseenalaistetaan sitä transoikeuskeskustelua, vai tarkoittaako se, että hyvä, nyt me ollaan samaa mieltä siitä, että transoikeudet toteutuu. Ruvetaan nyt miettimään, miten nämä muut asiat järjestetään. Mun mielestä tämä niin kuin ehkä osoittaa sen, että, että sitä keskustelua ei tarpeeksi paljon käyty epäkohdista ja sellaisista niin ongelmakohdista tai porsaareista, niistä ei käyty tarpeeksi asiallista keskustelua ennen kuin tämä laki meni läpi, jotta ihmiset voisivat olla, olla tavallaan samaa mieltä siitä, että, okei, että jos, jos kerta nyt tulee se, että voi, voi vahvistaa juridisen sukupuolen, niin sitten siellä on tavallaan taklattu niitä ongelmia, että okei, no entä tämä tilanne? No se on hoidettu tällä tavalla. Mä en, mun henkilökohtainen käsitys on, tai mä en usko, että me oltaisiin tällä seuraavalla tai sitä seuraavalla vaalikaudella vielä päästy tekemään tätä, jos, kukaan, jos olisi otettu, että kukaan ei enää keksi entä jos-voitteja. Että jos ne kaikki entä jos-asiat, kun mun pointti on sanoa, että ne on numeraalisesti niin pieniä, että ne on jo entä jos Excelin niin kuin silleen alalaidasta. Että mä ajattelen, että siinä on jo käsitelty iso määrä entä jos-asioita, että nyt ne entä jos-asiat, joita keskustellaan translaiden yhteydessä, niin niiden pääluvut on ihan superpieniä. Niin kuin ongelmat vankiloissa, muun sukupuolisten tai sukupuolensa korjanneiden, sijoituskysymyksissä, urheiluasiat jne, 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 niin niissä ne pääluvut on niin pieniä, että mä en usko, että noitte, että jos me oltaisiin ruvettu noita porsaanreikiä tilkitsemään ennen kuin me tehdään lakimuutosta, niin mä en usko, että me tehtäisiin sitä lakimuutosta vielä pitkään aikaan. Että, niin kuin, että nämä, keskustelut, nämä aiheet on mun mielestä relevantteja, mutta mä en usko, että ne on relevantteja siinä samassa lausussa. Se on vähän niin kuin sama, kun on ilmastonmuutoskeskustelua ja sitten 96 prosenttia – napajäätikkotutkijoista tai ilmastotutkijoista sanoa, että joo, viimeisten vuosikymmeniä ja vuosisadan aikana ihmisen toiminta on lämmittänyt ilmastoa ja meidän pitää toimia sen mukaan. Ja sitten on kolme, neljä, viisi prosenttia tai kaksi prosenttia tai yksi prosentti, mikä ikinä, joka sanoo, mm. ja sitten niin kuin on se entä jos, entä jos, entä jos. Niin siinä on niin kuin se, Tietyllä tavalla se tasapainoasia ja sitten kun vielä transkeskustelussa on mun mielestä vielä se poikkeus niin kuin verrattuna ilmastonmuutoskeskusteluun, että kun transoikeudet, ne koskettaa vaan niitä ihmisiä, joita ne koskettaa. Ne ei tallaa kenenkään muun. Ilmastonmuutos, jos me luodaan ilmastonmuutoskeskustelu, niin se on niin kaikkienkin tuilla, mutta transoikeudet ei niin kuin rajoita muiden ihmisten oikeuksia. Voiko siitä... Tulla kuitenkin näitä ongelmia. Se, mitä me ollaan esimerkiksi tässä puhuttu, että on tullut esille esimerkiksi tämä urheilu tai, tai tota, no, tämä, tämä menee vähän tietysti maahanmuuttopolitiikkaan, että, että voiko sitä käyttää vaikka hyväksi siinä, että, että tänne tulee vaikka turvapaikanhakija, joka saa kielteisen päätöksen ja hän, hän voi tota, muuttaa juridisen sukupuolen sitten toiseksi. Ja käyttää sitä esimerkiksi siinä prosessissa, että no itse asiassa, jos, jos mut palautetaan, että vaikka todettaisiin, että hänellä ei ole mitään, mitään syytä, miksi hänen pitäisi antaa jäädä Suomeen, niin sitten hän sanoo, että no itse asiassa mä muutin nyt tätä sukupuolta tota, tämän juridisen merkinnän, niin nyt, nyt ei ainakaan voi palauttaa mua, koska sitten jotain. Tai silleen, että mulla tulee jatkuvasti mieleen tällaisia erilaisia tilanteita, että jos tätä voi jollain tavalla käyttää väärin ja sitten... Tuntuu, että se kaikki vaan kuitataan silleen, että no, mutta toi on niin pientä, tai ei, ei tuossa tarvitse olla mitään. Mutta rauhoittaako tai... sun mieltä, että jos siihen suhtaudutaan, että noita on niin vähän, että niihin voidaan suhtautua ä, alkuun tilannekohtaisesti ja ruveta sen pohjalta sitten lu luomaan käytäntöjä niihin? Eli, Et... eli en, ensin pitää periaatteessa antaa mahdollisuus siis sille, että, että sitä käytetään väärin. Ja ei sen vaan, että niissä tilanteissa, jossa ajatellaan, että jos on väärinkäytön mahdollisuus, niin niihin Käytetään tilannekohtaista harkintaa ja etsitään sitä paras, parasta mahdollista toimintatapaa. Koska mehän ei voida myöskään monissa niissä entä jos kysymyksissä, niin mehän ei voida myöskään tietää sitä parasta toimintatapaa. Miten sitten lajit, mikähän voisi olla semmoinen laji, mutta että sanotaan vaikka joku kuviokellunta tai baletti. Joku laji, jossa sillä niin kuin maskuliinitaustalla transnaisessa ei olekaan enää samanlaista hyötyä. Suhtaudutaanko me sen urheilun osallistumisajatuksissa samalla lailla. Mä ajattelen, että nämä on niin monimutkaisia asioita, että niihin on hankala löytää yleispäteviä vastauksia. On transnaisia tai lakiteknisesti sukupuolelta, juridiselta sukupuoleltaan naisia, joiden naisvankilaan laittamisesta kellään ei olisi mitään kyseenalaistamista, etteikö se kuuluisi sinne. Ja sitten on juridiselta sukupuoleltaan naisia, joiden kohdalla – Ä, tiukinkin transaktivisti voisi olla sitä mieltä, että tässä nyt meidän täytyy keskustella käytännöistä. Niin mä ajattelen, että ne on niin laajoja ja monimutkaisia asioita ja transoikeudet niin tärkeä ihmisoikeuskysymys, että niitä ei voi laittaa samaan nippuun. Ne on seurausta siitä, että me korjataan translakia ja sitten me aletaan selvittää, miten me toimitaan parhaimmalla mahdollisella tavalla tässä uudessa muuttuneessa maailmantilassa. Meillä on hetki tässä vielä aikaa, niin mennään vähän eteenpäin. Ja te olette molemmat tosiaan ehdolle eduskuntaan niin. niin ja otetaan tähän Loppuu sellainen kysymys, että miten te eduskunnassa ensi kaudella kehittäisitte tätä juridiseen sukupuoleen liittyvää lainsäädäntöä, vai kehittäisittekö ollenkaan, tai niin antaisitteko te olla sen samanlaisena, vai olisiko teillä jotain suuntia, mihin suuntaan te haluaisitte lähteä sitä kehittämään? Mulla on ehkä lyhyt vastaus tähän, <lain> no, että mä edus, kansanedustajana ollessani yrittäisin tehdä kaikkeni, että tollaisissa asioissa päätäntä olisi niille, jotka sen asian parhaiten ymmärtää. Että se, tämä liittyy myös demokraattisen järjestelmän kehitykseen, mutta mun mielestä se päätetään. Eli siis asiantuntijoilla vai joillain muilla kansanedustajilla? Ei kun asiantuntijoilla ja niin kuin lautakunnalla ja millä tahansa, ketkä ikinä siihen kerätäänkään ajatellaan, että on parhaat ihmiset päättämään siitä. Lääketieteen asiantuntijat psykologia- ja psykiatrian asiantuntijat, transaktivistit, JNE, kaikki ne, joita se koskettaa ja ketkä sitten tietää, ne päättää, päättää siihen liittyvät asiat. Että kansanedustajilla on se vaara, että se on identiteettipolitiikkaa ja se on niin kulttuuripolitiikkaa ja se on kaikkea muuta. Se on seuraavissa vaaleissa menestymistä ja se on provokaatiota ja se on kaikkea muuta kuin sitä, että mitkä on ne ihmisten oikeudet. Niin se on, mikä mä ajattelen, että se olisi mun tehtävä kansanedustajana yrittää, että sen päättäisi ne, ketkä sitä oikeasti tietää, kenen elämää se koskettaa. Haaste tuossa on se, että niin kuin tässäkin ollaan nähty, niin eri niin kuin ikään kuin kulttuurisodan puolelta tulevat veto eri asiantuntijoihin. Joo, sitten siinä varmaan meidän kansanedustajien tehtävä olisi päättää, että mitkä on tärkeimmät argumentit, jonka pohjalta se päätös tehdään. Ja sitten niistä tulisi ne ohjanuorat. Niin, no tietysti politiikassa oikeastaan ihan sama, mikä puolue on kyseessä, niin siellä on sitten on parempia argumentteja ja vähän vähemmän parempia argumentteja eri, eri asioiden puolesta, että – että mä itse, jos olisin eduskunnassa ja olisi ois nämä, nämä asiat siellä käsittelyssä, niin ensinnäkin mä haluaisin muuttaa lakia sillä tavalla, että, että henkilön pitäisi käydä ö, asiaan perehtyneen lääkärin kanssa sitten keskustelu siitä, että, että miksi henkilö esimerkiksi kokee, kokee, mitä nyt kokeekaan sitten sen sukupuolen kanssa tai, tai, miten kokee sen sukupuolen, että jos sitä sitten haluaa esimerkiksi vaikka juridista tota, sukupuolta vaihtaa, niin sillä myös taklattaisi se, että jos siinä on jonkinlaisia sitten muita mahdollisia ongelmia esimerkiksi mielenterveyden kanssa, niin voi olla, että päädyttäisiin siihen, että ne mielenterveyspalvelut olisi ehkä sitten se oikeampi ratkaisu siinä tilanteessa. Mä muutenkin itse pitäisin siitä, että kun näistä asioista keskusteltaisiin eduskunnassa, niin puhuttaisiin niistä asioista asioina, eikä niin, että oli mikä tahansa juttu kyseessä, mitä sitten toinen laita haluaa ajaa, niin ne kaikki nimetään aina ihmisoikeuksiksi, koska se on aina kauhean kiva nimittää erilaisia asioita ihmisoikeuksiksi, ihan sama, että onko sillä oikeasti tekemistä varsinaisesti ihmisoikeuksien kanssa. Ja se, että, että koska nyt tämä keskustelu on ehkä mennyt siihen, että jos, jos et ole meidän puolella nyt kaikesta tästä samaa mieltä, niin olette ihmisoikeuksia vastaan ja kuka nyt haluaisi olla ihmisoikeuksia vastaan, niin se, että puhutaan niistä asioista asioina eikä, eikä vedota siihen, että kaikki mitä se toinen laita ajaa, niin ne on aina ihmisoikeuksia tai sitten ihmisoikeuksia rikotaan jatkuvasti. Oliko tämä yleispuhetta vai oletko sitä mieltä, että ransoikeuksissa on puhuttu ihmisoikeuksista, jotka ei sun mielestä ole ihmisoikeusasioita? No, tämä oli yleispuhetta, mutta sitten taas kyllä itse, esimerkiksi jos puhutaan vaikka muun sukupuolisista ja heidän niin kuin puhutaan muun sukupuolisten ihmisoikeuksista, niin se, että onko se todellisuudessa ihmisoikeus esimerkiksi saada asiakirjoihin sukupuolimerkintä, jossa lukee muun sukupuolinen. Tai muu. sukupuoli muu. Niin, siis miten tämmöisestäkin asiasta saa siis ihmisoikeuskysymyksen, koska jos... minusta tuntuu, että joka ikinen asia niin... nykypäivänä on aina ihmisoikeuskysymys. Niin, minä ajattelen, että se ei välttämättä ole ihmisille ihmisoikeuskysymys, että ne ei saa siihen sitä muu, vaan se on ihmisoikeuskysymys, että ne on pakotettu laittamaan jommankumman niistä, joka sitten vaikuttaa niiden elämään tietyillä tavoilla. Niin, mutta tuntuu, että se menee vähän niin kuin jatkuvasti siihen suuntaan, että kaikki, että jos yksilö ei, ei saa tavallaan sitä ympäröivää yhteiskuntaa, Tekemään juuri silleen, miten se yksilö kokee, niin sitten se on ihmisoikeuksien vastaista, että nyt ihmisoikeuksia rikotaan, koska, koska tämän, tämä yksilö ei saa nyt sitä ympäröivää yhteiskuntaa muuttumaan. Ja se on mun mielestä huolestuttavaa. Että tämä on onko... no, siis niissä tapauksissa, joissa ympäröivä yhteiskunta pakottaa ihmistä toimimaan tai olettaa ihmistä toimimaan tietyllä tavalla, vaikka tämä metrojuna-esimerkki. Että siinähän ihminen ei vaadi... Ää, ympäristöä muuttumaan sellaiseksi kuin hän on, vaan vaatii itselleen oikeutta olla sellainen kuin hän on. Että jos HSL-tarkastaja ajaa jonkun pois syytöksellä, että sä matkustat sun siskon lipuilla, niin, siinä, niin kuin, siinä se ihmisoikeus rikotaan ei siitä, että ihminen kiljuu ja vaatii maailmaa muuttumaan kaltaisekseen, vaan vaatii maailmaa hyväksymään hänelle oikeuden olla sellainen kuin on. Niin ja mun mielestä Suomessa aika pitkälle kuitenkin ihmiset saa olla, olla sitä, mitä Ja sen takia tämä translaki on tärkeä, koska tämä on yksi niistä viimeisistä ja näkyvimmistä kohdista, jossa näin ei ole. Niin, mutta nythän tätä viedään koko ajan vaan pidemmälle ja pidemmälle, että nyt kun seuraavana on sitten kohteena alaikäiset, että ja nyt puhutaan heidän ihmisoikeuksista. Ja edelläänkään ja... kenenkään muun ihmisoikeuksia ei kavenneta, vaikka heidän ihmisoikeuksiaan laajetaan ja laajennetaan. Niin, mutta mun mielestä ihmisoikeuksista on itse asiassa aika, aika laaja käsite. Eikö se ne esitensä... pidäkin olla hyvin laaja käsite? ihmisoikeudet niin laaja on kuin mahdollinen. Ihmisoikeudet on laaja käsite, mutta se, että ne on myös rajattuja, mitkä asiat on ihmisoikeuksia tai se, että just esimerkiksi jos puhuttiin nyt okei okay, muun sukupuolisista, sanotaan, että jos, jos, minä nyt koen olevani jonkun tietyn ikäinen, niin se, että, että voitko se tulla sanomaan mulle, että, että, itse asiassa ei, sä olet ikäinen, koska sä oot syntynyt silloin, kun olet. Ja, Eikö tämä ole sun mielestä saivartelua? Niin, mutta joka ikinen asia, että mitä sanoo, niin se, että käännetäänkö se nyt vaan, että tämä on, tää on nyt jotenkin saivartelu. Eikö toi on ollut sun mielestä saivartelu? Että jos ikä on asia, joka mitataan meidän yhdessä sovittuja aikamääreitä siitä hetkestä, kun syntyy joku ihminen sanoo, niin se vertaat sitä siihen, että joku ihminen ei koe sitä miljoonalla tavalla päälle hyökyvää tapaa, miten me sukupuoli määritetään. Ihminen ei koe sitä oikeudek- omakseen ja sitten se pyytää oikeutta saada määrittää sen itse. Eli, Siksi... eli, eli siis jos puhutaan ajasta ja iästä, niin tämä, että, että sä puhut siitä, mikä on, on yhteisesti määritelty, ja se on kaikille selvää, mutta sitten toisaalta, että jos kun ihminen syntyy, ja hän on esimerkiksi, että on, on sukupuolielimet, jotka on miehen tai naisen, niin sitten se on kuitenkin, että sitä ei ole mitenkään yhteisesti määritelty. Hei, tai kun muuta. sukupuolta ei ole, biologinen sukupuoli on, sukupuolta ei ole. Sukupuoli on niin paljon laajempi asia kuin biologinen sukupuoli. Mutta mun mielestä tämä keskustelu on ehkä mennyt yleisesti siihen, että tässä luodaan vähän niin kuin itse, itse itselleen ongelmia. Että halutaan eriyttää, että kun on juridista sukupuolta ja biologista sukupuolta ja sitten, mm. sitten ta tavallaan koko tämä niin kuin sukupuolikeskustelu, niin mä en ainakaan itse edes pysy enää perässä, mihin tämä on menossa, koska jatkuvasti halutaan niin kuin kehittää esimerkiksi eri, erilaisia sukupuolia, niin kuin kokemuksia siitä, että okei, että kuka minä olen tai, tai muuta. Ja se, että halutaan ehkä jopa luoda niitä lokeroita eri Toh, ihmisille. Mun on itse asiassa pakko tähän ikäjuttuun, koska mulla tuli tässä yksi päivä ajatus mieleen. Mä en sano, että mä olisin tätä mieltä, mutta... Että mitä hyötyä on juridisesti iästä sen jälkeen, kun on täysikäinen? Niin, en mäkään tiedä. Siis se, on semmoisia niinku asioita, että... Ikäsyrjintää vaikka työhaussa Niin, no on, siinä on joo, että saadaanko jostakin, jos työpaikka hakee ihmistä, jolta se haluaa saada 15 työvuotta, työ, niin 60-vuotias on siihen huono ihminen palkattavaksi. Onhan siinä tollaisia asioita, mutta mun mielestä on hyvä pointti liittyen laajemmin meidän semmoiseen, niin kuin, ää, pakkomielteeseen pakkomielteiseen saada mahdollisimman paljon lokeroitua dataa. Niin kuin että suurimmassa isossa osassa asioista sillä ei ole mitään merkitystä. Niin, mutta voiko tähän sanoa, että se on ihmisoikeus... Että minun pitää saada määritellä, minkä ikäinen minä olen, koska se on minun kokemus, ja sinä et voi tulla sanomaan minulle, mitä minä koen. Joo, mutta sitten ikä on asia, joka on matemaattinen ilmiö. Mä, niin kuin, että sitten se, mistä se ihminen, joka sanoo, että mä oon 43, vaikka sen syntymästä on jo 46 vuotta, niin sitten se puhuu jostain eri käsitteestä kuin muut. Mutta silloin, kun puhutaan sukupuolesta, jos ihminen sanoo, että mä en koe itseäni mieheksi sellaisena kuin miehiä, niin kuin sellaiseksi kuin miehiä, niin kuin millaisena miehuus nähdään, niin siinä on kyse paljon muustakin kuin biologiasta. Se on paljon monimutkaisempi asia. Niin, mutta eikö tämä toisaalta, jos nyt esimerkiksi mietitään näitä ihmisoikeuksia ja, ja siitä, niin kuin, tai sitä omaa kokemusta, niin eikö tämä ole toisaalta ihan samanlainen Asia, että voi kokea sitten itse esimerkiksi sen iän jollain tavalla ja jos, jos siitä kokee vaikka ahdistusta, että, että no kun mua mä uskon, pidetään että vanhempana. uskon, sua niin kuin tekemästä niin. Niin, mutta mä vaadin itselleni oikeutta. Mä niin, haluan, niin, niin... että mun papereihin merkitään. Ei, mun... kun papereissa ilmoitetaan, minä päivänä sä oot syntynyt. Sitähän kukaan, niin, että se, se, se ei ole niin kuin asia. Niin, mutta multa on viety se mun oma päätösvalta siinä. Minähän hänen päättänyt, milloin mä oon syntynyt, joten mä haluan päättää, minkä ikäinen Eli sulle mä olen. sukupuoli on yhtä absoluuttinen asia kuin se päivämäärä, milloin sä oot syntynyt. Sä näet sen yhtä yksioikoisena asiana. Aika pitkälle kyllä, mutta toisaalta palatakseni siihen, mitä me ihan alun perin keskusteltiin tai kun aloitettiin tämä keskustelu, niin silloin esimerkiksi toin ilmisen, että, että jos henkilö kokee, että, että hänen on parempi elää toisessa sukupuolessa – ja tehdä siihen tarvittavat toimenpiteet, niin itse ainakin kunnioitan sitä. Ja tosiaan, jos esimerkiksi lääkäri katsoo, että se on paras vaihtoehto, niin mun mielestä silloin, silloin tehdään niin. Niin sitten mä vielä vähemmän ymmärrän tätä ikävertausta, että miten se on sun mielestä relevantti tässä keskustelussa. No, mun mielestä se on, että jos toisaalta henkilön ei sitten nyt, nyt kun tämä translaki hyväksyttiin, niin henkilön ei tarvitse esimerkiksi käydä minkäänlaista keskustelua vaikka lääkärin kanssa, että mistä johtuu, että kokee olevansa toista sukupuolta. Ja tässä puhutaan koko ajan vaan niistä, että kun tämä on ihmisoikeus, tämä on, puhutaan niistä yksilön oikeuksista ja siitä, mitä minä nyt itse tunnen. Kukaan ei voi tulla sanomaan, mitä, mitä minä tunnen ja näin. Ja tämähän ei vahingoita ketään. Niin ihan samalla tavalla sitten toisaalta tämä ikäkysymys, niin eihän sekään vahingoita ketään, mitä se kenellekään kuuluu, jos mä koen olevani vaikka 50 tai jos mä oon 50 ja mä koen olevani 30 tai niin kuin tällaisia seikkoja. Mutta ja voi kokea. Tai siis niin jos... totta kai voi kokea, niin... mutta se, että, että onko se ympäröivän yhteiskunnan tehtävä silloin myös tukea sitä yksilön kokemusta siitä ja, ja tavallaan muuttaa erilaisia asioita. Esimerkiksi, että silloin se on ihmisoikeus, että mun papereihin pitää merkitä todellinen ikä. Ja jos miettii, että terveydenhuollossa vaikka on, on tiettyjä rajoituksia siihen, että minkä ikäiseksi voi saada vaikka hedelmällisyyshoitoja tai, tai muuta, mutta se, että jos mä nyt haluan papereihin, että mä oon sitten alle 40 ja mulle pitää antaa niitä hedelmällisyyshoitoja tai muuta. Jos, jos tämä on sun poliittinen lähtöajatus, niin mä toivotan onnea tähän. Siis ei, kun mä luulen, että meillä loppuu aika. Tai musta tuntuu, Joo. että tämä on niin monimutkainen kehikko, että me löydettäisiin joku niin kuin relevantti yhteys noiden asian, kahden asian välille. Tai musta toi tuntuu pilkalliselta. Että sä esität sen asian niin, että jos mä haluan olla 30 kun mä oon viisikymppinen, niin musta tuntuu, että se on transihmistä oikeusta kohtaa pilkallinen kela. Tai se on vähän niin kuin vitsin tekeminen siitä asiasta. ei, ei vaan se, että mä, yritän, mä yritän, yritän niin kuin, tavallaan... Otetaan vikat ajatukset molemmille vielä. Yritin antaa esimerkin ja se, että se on sun helppo vaan heittää sitten kaikki vitsiksi, koska tässä on niin paljon kuitenkin samankaltaisuutta tuohon. Mutta, mutta tota, lopulliset ajatukset, niin tämä oli tosi mielenkiintoista keskustelua mun mielestä. Oli hyviä pointteja sulla ja tota, tämä on laaja asia. Ei voi muuta sanoa. Ää, yritetään löytää lisää tapoja, joissa me voidaan lisätä ihmisten vapautta rajoittamatta muiden vapauksia. Kiitos Kaarlo ja kiitos Laura. Kiitos. Ja kiitos katsojille ja kuuntelijoille. Ja viime jaksoon on tullut nyt tässä jo parisataa kommenttia, vaikka ei vuorokauttakaan, niin laittakaa taas lisää tulemaan, niin me nähdään seuraavassa jaksoissa. Moi moi!